Suomessa toimii tällä hetkellä ulkomaisia tiedustelijoita. Juha Martelius on suojelupoliisin päällikkö. Supo vastaa kansallisesta turvallisuudesta, tiedustelusta, vastatiedustelusta ja terrorismin torjunnasta. Supon johtajana Marteliuksen rooli on Suomen turvallisuuden kannalta poikkeuksellisen tärkeä. Eniten resursseja vienyt kenttäoperaatio meillä liittyi terrorismin torjuntaan. Me paljastettiin hyvinkin laaja terrorismia tukeva verkosto, jossa oli aika korkea-arvoisiakin terroristijärjestön jäseniä täällä kotimaassa kuin ulkomailla. Tarkoittaako se myös, että konkreettisesti joku potentiaalinen oikea tapahtuma on silloin estetty? Kyllä, mutta ei Suomessa. Miten Supo paljastaa ulkomaalaisia vakoja, kerää tietoa ja torjuu terrorismia? Millaisia uhkia tälläkin hetkellä, kun katsot tätä jaksoa, Suomeen kohdistuu? Martelius avaa vakoilun strategioita, taktiikoita ja vie meidät tiedustelun syvään päätyyn. Jos ajattelet Xää vaikka, niin on suomalainen nimi, ihan semmoisen tavallisen jantterin kuva. Ja sitten siinä kuvauksessa henkilöstä voi lukea vaikka, että 2 lapsen isä ja sitten joku paikkakunta, että tulee ikään kuin semmoinen fiilis, että henkilö on oikea tavallinen suomalainen, joka on närkästynyt jostain. Mutta sitten ollaan katsottu vähän, että ketä nämä henkilöt on, niin yleensä niitä henkilöitä ei ole olemassa. Eli luodaan näitä peiteidentiteettejä. Että kyllä nämä on niin kuin hyvin huolellisesti rakennettuja informaatiokampanjoita. Onko teillä mahdollisuutta jotenkin saada käsiin Teemun WhatsAppilla käytyä viestikeskustelua tai vaikka sen sähköpostikettyä? Meillä on paljon hyviä keinoja saada tietoa. Tervetuloa Suomen sijoittaja kanssa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Ja meitsi on vieläkin Kevin Van Dessen. Tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Teemu Liila. Ja tänään on jännittävä jakso. Anteeksi, siis vieressä höpisee Teemu Liila. Sanoinko se väärin? Tässä tulee niin paljon palautetta, jos mä muistutan, että tässä höpisee. Niin, mutta. Joo, ja siis tänään on thrilleri luvassa, koska meillä on ilo ja kunnia saada Supon suojelupoliisin päällikkö Juha Martelius studiolle. Lämpimästi tervetuloa sijoituskästiin. Kiitos kovasti kutsusta. Tuun erittäin mielelläni tänne. Mahtavaa. Tervetuloa lämpimästi Juha munkin puolesta. Tänään me puhutaan siitä, että mikä Supo oikein on? Mitä siellä tehdään? Mitä kenties tällä hetkellä tiedustellaan? Onko meillä jotain turvallisuusuhkia täällä Suomessa? Ehkä vähän lämmitellään. Mä oon tehdä aika kovaa tutkimustyötä meidän vieraista. Se on meille tärkeää. Mutta sä olet vaikea kaveri, koska sustahan ei hirveästi löydy henkilökohtaiselta puolelta yhtään mitään. Niin Ei mitään. Mä haluan nyt vähän tutustua, että millainen kaveri Juha Martelius on miehiään. Jos sä menet pitkän työpäivän jälkeen johonkin kulmakuppilaan tai baariin ystävien kanssa, niin mikä on se tilaus, mikä sieltä lähtee? Onko se koktailimiehiä vai bissemiehiä vai mikä on se vakkaritilaus? Joo, tiedätkö, toi on hyvä kysymys. Mä oon aika monessa asiassa kaikki ruokainen, että mä on kyse safkasta tai on kyse musiikista, vaikka puhuttiin vähän räpistä tuossa äsken paperiteestä ja oli kyse sitten leffoista taikka sitten muista nautintoaineista sitten, mitä voidaan käyttää, niin jos mä menen kittysiin tuonne Citykäytävään, niin sitten se on varmaan bisse ja salmari. Oho, aika todella. Joo, mutta se riippuu päivästä ja fiiliksestä ja semmoinen, että jos mä käyn läpi epäonnistumisia ja vastoinkäymisiä, niin se on toi. Okay. Sitten jos on jotain perussettiä, niin totta kai GT:llä sitten silloin lähtee. Mutta kyllä sitten single maltit ehkä sieltä Speysidein puolelta on sitten se, jos alkoholista puhutaan, niin silloin harvoin kun ottaa, niin ehkä se on sitten sitä. Aika monipuolista. On. Siellä oli herrasmiesdrinkki ja sitten vähän semmoista suomalaista menodrinkkiäkin. Joo, kyllä se näin, mutta sitten semmoinen intiimi paljastus, jos kysyn nautintoaineesta, niin voin sanoa, että mä en ole ikinä eläessäni ostanut kaupasta lonkeroa. Oho, eikö maistu ollenkaan? Sä oot varmaan maistanut. On totta kai joo, mutta en ole koskaan ostanut. Että se on liian suuri kynnys katsoa lonkeroa ja sitten ostaks mä tämän, niin en mä kuitenkaan. Mun ei kannata siis paljastaa, että mä tykkään nimenomaan lonkerosta, mutta ei mitään ei paljastettu. Onko tämä siis ihan tietoinen juttu, että susta ei oikeasti löydy mitään? Että ChatGPT, joka yleensä jopa keksii kaiken maailman valheita, jos siltä kysyy, ja se ei löydä, niin se vaan totesi, että Juha Marteliuksesta ei ole mitään saatavilla olevaa vapaa-ajan tietoa. Sitten me oltiin silleen, että mitä? Joo, kyllä tämä on ihan tietoinen valinta ja linkkarista varmasti on ehkä eniten, jos miettii sosiaalista mediaa, mutta toki se on sitten työhistoria lähinnä eikä muuta. Ja kyllähän tietysti näissä töissä, mitä mekin tehdään suojelupoliisissa, niin kyllä meillä kaikilla koko henkilöstöllä on se tarve ihan suojata ihan itsemmekin siinä, että meistä ei ole sosiaalisessa mediassa mitään sellaista,
joka voisi kertoa meidän omasta elämästä, missä me asutaan, mitä me tehdään, mitä me harrastetaan. Että se on ihan senkin takia tärkeää. Mutta sen haluaisin sanoa, että Suomi on kuitenkin hieno maa siinä mielessä, että mäkin voin tulla Dösälduuniin, jos siltä tuntuu. Ja tätä mun kollegat ulkomailla ihmettelee valtavasti, että jos voit sä mennä töihin julkisilla kulkuneuvoilla. Mä että joo, kyllä mä voin mennä, mutta ei tarvitse mennä kuin Ruotsiin, jossa mun kollegani Seeppossa, niin hänellä on turva 247. Oho. Koko ajan. Hän ei mene kauppaa ilman turvaa, hän ei vie koiraa ulos ilman turvaa. Okay. Hän ei mene mökille ilman, että turva tulee sinne venaamaan ulkopuolelle. Et se on aika raakaa kyllä, ja tämä kertoo tietysti siitä, että Suomi on yhteiskuntana kuitenkin vielä sillä tavalla turvallinen, että tämmöistä pystyy tekemään niin kuin munkin duunia kuitenkin suhteellisen sanoisinko turvassa, mutta totta kai sitten silloin, jos on joku julkinen tilaisuus, jossa mä oon jostain syystä puhumassa, niin se on sitten eri juttu, että katsotaan sitten vähän toisella tavalla. Mitä toi Turva 24 käytännössä siis meinaa, että onko siellä niinku yksi henkivartija, joka häntä sitten seuraa vai liittyykö siihen paljon muutakin? Siellä on henkivartijat paikalla ja toki tietysti niin kuin mullakin on kotona niin kuin, tekninen suoja ja tällaiset asiat, mutta... Saako sitä avaa, että mitä ihmettä se tarkoittaa? Ei sitten sen kummosempaa, niin kuin, siis kyseessä on niin kuin kameravalvonta, jossa on hälytys niin kuin sekä meille että meidän päivystäjälle että firmalle ja sitten liiketunnistimet ja tämän tyyppiset asiat sitten, että mitä vaan tapahtuu, jos mä en ole kotona tai vaikka mä olisin kotona, että ulkona tapahtuu, niin totta kai silloin täytyy sitten olla vähän ehkä varovaisempi. Mutta toi on kyllä siisti, että Suomi on niin turvallinen paikka. Mekin ollaan haastateltu paljon vaikka erilaisia ministereitä. Kerran on tullut sille panssaroidulla autolla turvamiehen kanssa, mutta yleensä ne vaan niinku tulee. Ja esimerkiksi presidentinvaalien aikaan, kun haastateltiin kaikki pressaehdokkaat, niin jotkut tuli tyyliin julkisilla ja me etittiin niitä jostain Hakaniemen käveli Hakaniemen torin siis läpi. Joo. Sari Essayah oli niinku sateensuojassa Hakaniemen semmoisen S-Marketin niinku ulkona semmoisen niinku pienen katoksen alla kyhjötteli siellä. Niin, hän ei siis löytänyt perille, että me oltaisiin haettu hänet. Ja sitten me haettiin hänet sieltä ulkoa. Mä mietin tänään, että kun mä olin tässä vessassa ja katsoin, että kohta varmaan Juha tulee, että tutkohan se niinku silleen suojamiesten kanssa vai et. Mutta tänne se vaan ilmestyy. Tänne mä ilmestyin toki autolla oveteen, mutta silti. Niin, kyllä. Joo, mutta kyllä toi on totta ja tämä on musta hienoa ja tämä on se säilyttämisen arvoinen asia Suomessa ja tätä ei välttämättä aina osaa ehkä arvostaakaan sillä tavalla kuin pitäisi, mutta kyllä se on hieno asia, että me eletään turvallisessa maassa. Todellakin. Kyllä sen niin kuin, siis tälleen kun miettii nopeasti, niin käy järkeä, että suojelupoliisissa merkittävässä roolissa oleva ihminen, niin hänen pitääkin tietyllä tavalla olla tietysti suojassa ja yksityisyyttä niin kuin puolustaa, mutta mikä on se niin kuin ihan konkreettinen käytännön syy, että jollain voisi olla sitten halu vaikka niin kuin satuttaa teikäläistä? No tässä minkä takia suojelupoliisin henkilöstö ylipäätään niin on niin kuin aika näkymätöntä, niin meillähän on tietenkin sellaisia henkilöitä, jotka työskentelee niin sanotusti kentällä ja heidän niin kuin henkilöllisyytensä niin kuin piilossa pitäminen on se ehdoton edellytys sille, että he pystyvät työtään tekemään. Totta. Sitten meillä on joitakin niin kuin allekirjoittanut niin kuin julkisia henkilöitä, että me ollaan julkisuudessa, jos tarvitaan. Ja ne on yleensä sitten viraston korkeampaa johtoa. Ne uhkaukset, mitä aina aika ajoin tulee, niin joskus ne on semmoisia yleisiä suojelupoliisia kohtaan tulevia, tai sitten ne voi olla, että mulle tulee henkilökohtaisesti joku uhkaus yleensä netissä, mitä ne tulee. Ja tietenkin tsekataan sitten kaikki, että onko nämä niin kuin varteenotettavia vaiko eikö. Hyvin paljon niissä on jotain mielenterveyden häiriötä taustalla ja niin kuin voi sanoa, että suurin osa on sellaista, että onneksi ei tarvitse ottaa vakavasti. Sitten on joitakin semmoisia, joita pitää vähän enemmän sitten seurata, jos on henkilö, jolla on vaikkapa jotain sellaista väkivaltataustaa tai kyvykkyyttä tai radikalisoitumista tai muuta sellaista, jossa niin kuin on potentiaalia jonkinlaiseen väkivallan tekoon, mutta ei niitä usein ole. Mutta ne on jos semmoisia on, niin ne on todennäköisesti jotain tämän tyyppistä. Onko sulla ollut jossain vaiheessa sellaista roolia, että sun on pitänyt pysyä ihan varjoissa, että kukaan ei pysty tunnistamaan, että tämä on se tyyppi suojelupoliisilta? Silloin mähän on toista kertaa nyt suojelupoliisissa, että mä olin silloin nuorena poikana, mitäs mä olin silloin, mä taisin aloittaa Supossa
kaksi femmana tai jotain. 26 mä taisi olla, 26 taisi olla silloin. Niin silloin mä työskentelin silloin vastavakoilussa, niin silloin oli joitakin aikoja. Okay. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa, että onko sulla mahdollisesti joku kohde, jota sitten seurataan, tai voiko siellä vaan olla, että joku kävelee kadulla tietämättä, että joku siviileihin pukeutunut onkin supolle ja tarkkailee hänen niin kuin liikkeitä? No, jos sinä olisit meidän kohdehenkilömme, niin kyllä joku voisi olla siviileissä tarkkailemassa, ketä tapaat, todennäköisemmin ketä tapaat, mihin menet. Kyllä meillä on kenttätoimintaa kyllä ilman muuta, että ehkä tässä sen verran voisi niin kun miettii, että mehän ollaan niin kuin oltu aikoinaan, lähdettiin etsivä keskuspoliisin nimellä liikkeelle. Sitten tuli punaista valpoa, tuli valkoista valpoa ja sitten tuli suojelupoliisi. Niin mä näkisin, että me ollaan nyt sellaisessa taitekohdassa tällä hetkellä, että mä näkisin, että tämmöisessä niin kuin yhteiskunnan turvallisuusympäristön Suomen muutos, meidän lainsäädännön muutos tarkoittaa sitä, että ehkä suojelupoliisinkin aika on tullut jo tietyllä tavalla päätökseensä, että me ollaan kuitenkin moderni turvallisuus- ja ulkomaantiedustelupalvelu, joka harjoittaa myös signaalitiedustelua. Että me ollaan vähän niin kuin, joskus on brittikollegoillekin sanonut, että kun niin kuin tiedätte, niin Briteissä on MI5 ja MI6, eli turvallisuus- ja tiedustelupalvelu, niin me ollaan niin kuin vähän sellainen Mr. Bean tyyppisesti MI11, koska me ollaan kummatkin. Ja tämä on niin kuin se niin kuin meidän erityispiirre suojelupoliisissa, että me sekä suojataan Suomen turvallisuutta sisäisiltä ja ulkoisilta uhilta, että myöskin toimitaan sitten ulkomaantiedustelupalveluna keräämässä sitä tietoa, jota valtionjohto tarvitsee taas sitten Suomen viemiseksi siihen suuntaan, joka katsotaan tarkoituksenmukaiseksi. Okei, kun sä sanot, että suojelupoliisin aika on vähän sille tulossa päätökseen, niin tarkoittaako tämä, että sä uskot, että se tulee vaikka jakamaan näihin eri organisaatioihin, vai miten sä käytännössä tarkoitat sille? No mä näkisin, että kyseessä on, että ehkä nimenmuutos voisi olla paikallaan sekin, että me ollaan Suomen turvallisuustiedustelupalvelu. Että me tarvitaan edelleenkin, meillä on pikkusen vajaa puolet poliisitaustasta henkilöstöä, loput on siviilejä, ja me tarvitaan edelleenkin samankaltaista laaja-alaista osaamista. Mutta kyllä me ollaan enemmän, me ollaan turvallisuustiedustelupalvelu, että sinänsä meillähän ei esimerkiksi ei esitutkintavaltuuksia, että sitten kun jotain tulee tiedustelutiedon kautta, niin sitten se tieto me sitten mahdollisuuksien mukaan annetaan palomuurisääntelyn sen salliessa poliisille, keskusrikospoliisille yleensä. Että me toimitaan palvelu on ehkä oikea. Suomeksi kuulostaa vähän hassulta niin kuin jollain tavalla, mutta meidän nimihän englanniksi virallinen nimi on Finnish Security and Intelligence Service. Olisiko sillä joku seksikäs nimi? Niin kuin joku MI5, se kuulostaa silleen, että se olisi James Bond-leffasta, niin mikä voisi olla Supon se niin kuin James Bond-versio? Joo, tämä on hyvä kysymys kyllä. Että mä oon joskus itsekin miettinyt, eikä ole tullut mieleen oikein mitään niin kuin catchy-lyhennettä siihen ei catchy eikä seksi, ei kumpaakaan oikein, mutta ehkä tässä pitäisi järjestää joku skaba, että voisi sitten kommentoikaa alas nimiä. Joo, ehkä meidän duunin pikkujoulussa voisi laittaa jonkun tämmöisen, niin ehkä silloin virtaa ajatukset paremmin kuin normiaikana. Kuulostaa hyvältä. Mennään kohta vielä konkreettisesti siihen, mitä Supo tekee, mitkä ne turvallisuusuhat on, mutta vielä pikkasen halutaan niin kuin lämpöä tänne, niin viimeinen lämpäri. Jos susta olisi tullut ammattiurheilija, niin mikä laji olisi kyseessä? Mä urheilin kaikenlaista, en liian vakavasti, mutta kyllä mä täytyy sanoa, että ihan kuningaslaji on 800 metrin juoksu. Oi, se on raaka. Se on raaka, se on kova. Mikä on niin kuin sun huippuaika 800 metriä? Voi kuule, mä pelasin fudista ja mä pelasin lätkää ja säbää ja mä ammuin, mutta mä en koskaan yleisurheilu seriöisesti ja sen takia mä harmittaa se, ettei tullut kokeiltua, mutta mä seuraan yleisurheilua tosi paljon. Käyn katsoa myöskin näitä kotimaisia Motonet GP-kisoja. Ei välttämättä tulostaso aina on niin ihmeellinen kansainvälistä ajateltuna, mutta ihan tosi huikeat suomalaisia nuoria urheilijoita siellä. Joo, todellakin. Mennään siihen pihviin. Meillä on nyt Supon päällikköpenkillä, niin haluatko sä antaa vähän kontekstia meille, että mitä siis Supo ihan oikeasti tekee? Jos me katsotaan meidän niin kuin perusduunia, niin meidän niin kuin, totta kai meillä on sitten niin kuin tätä teknistä ja tarkkailuun ja ihan normaaliin hallintoon liittyvää tukitoimintoa.
meidän niin kuin keskeisiä strategisia kyvykkyyksiä on tietoliikennetiedustelu, tietoverkkotiedustelu, tietojärjestelmätiedustelu. Ehkä voidaan puhua yleisimmällä vaikka signaalitiedustelu tässä tapauksessa. Mutta ne meidän ydinbisnekset siinä, mitä me tällä hetkellä tehdään, niin voi ehkä kolmeen jakaa. Ensinnäkin vastatiedustelu, ulkomaantiedustelu ja terrorismin torjunta. Siinä on ne keskeiset kolme ydintä, joita me tehdään, ja eikä voi vähätellä myöskään turvallisuusselvityksiä, jota me tehdään laajasti yhteiskunnassa. Siinä on lainsäädäntöpohjalla ja yritys, organisaatio, joka haluaa meidän kanssa näitä turvallisuusselvityksiä tehdä, eli katsotaan, onko mitä henkilöstö ja organisaatio, onko kaikki kondiksessa, niin tekevät sopimuksen meidän kanssa, niin en tiedä, mikä kuva teillä on, kuinka paljon me ollaan esimerkiksi vuosittain näitä tehdään, mutta viime vuonna me tehtiin niitä yli 100 000. Okay. Eli joka on äärimmäisen merkittävä tekijä sille, että kun on semmoisia kansallisen turvallisuuden kannalta kriittisiä toimintoja Suomessa, niin me pystytään tsekkaamaan myös sitä henkilöstöä, joka siellä on. Se on toki sitten työnantajasta kiinni aina se, että miten he suhtautuvat sitten siihen meidän lausuntoon, mutta jos he meitä sitä pyytävät ja me kerromme jotain, niin voi olla, että sitten se suositus, mitä me mahdollisesti sanotaan heidän pyytäessään sitä, niin vaikuttaa, mutta me ei koskaan sanota, että älkää ottako tuota tai tuonne voitte ottaa, vaan se on sitten työnantajan tehtävä. Mutta nämä oli ne kolme oikeastaan, ja jos mä tuohon saisin vielä lisätä sen, että tämä tiedusteluroolihan meille mahdollistui vasta vuoden 2019 lainsäädäntömuutosten jälkeen, jota ennen me oltiin vain, jos näin voi sanoa, turvallisuuspalvelu. Me ollaan myös tiedustelupalvelu, joka sitten vaatii aika lailla erilaista uutta osaamista, uusia kyvykkyyksiä, uutta henkilöstöä, uudenlaista väkeä ja uudenlaisia mahdollisuuksia tehdä sitä meidän duunia. Nyt jos miettii sitä, että mikä turvallisuustilanne tällä hetkellä meilläkin on meidän toimintaympäristössä, niin ja ajatellaan vaikkapa sitten Venäjä esimerkiksi, joka nyt on tietenkin tämä niin kuin primus kohde, niin se, että me pystytään antamaan jonkinlaista ennakkovaroitusta siitä, että jos joku ulkomainen toimija, esimerkiksi Venäjä tai joku muu, suunnittelee jotain sellaista Suomea vastaan, joka vaikuttaa meidän itsenäisyyteen, meidän turvallisuuteen, meidän päätöksentekokykyyn, mihinkä tahansa Suomessa, niin me ollaan se toimija, jonka se tieto pitää hankkia. Eli tieto, jota ei muilla keinoin saa hankittua paikoista, josta sitä ei muuten saa. Tämä muutos oli tosi kiinnostava. 2019, oliko se tämä siviilitiedusteluviranomaisen tavallaan niin kuin pesti tai mitä sitten sanotaankaan. Niin haluatko vähän kertoa, että mikä muuttui silloin ja mitä uudenlaisia oikeuksia ja vapauksia teille tuli, kun teistä tuli tämä siviilitiedusteluviranomainen? Siinä tarvehan oli jo pitkään ollut olemassa, ja se tarve liittyi siihen, että suojelupoliisi ei pystynyt keräämään, ei ollut laillista mahdollisuutta kerätä tietoa ulkomailta Suomea vastaan suunnattuja uhkia vastaan. Ja jos nyt vaan lyhyesti tiivistän tässä, se tuli se mahdollisuus meille, ja samanaikaisesti sitten siihen liittyy myöskin yhteistyö sotilastiedustelun kanssa, jonka kanssa meillä on erittäin hyvä yhteistyö. Ja se, että me pystytään nyt niin kuin jo tavallaan, tämä on ehkä tämmöinen eteen työnnetty puolustus. Jos miettii vaikkapa jotenkin suurvaltojen tiedustelutoimintaa, niin sehän on hyvin paljon myöskin sellaista niin kuin suurvaltojen kansallisen edun edistämistä keräämällä tietoja, jotka voivat vaikuttaa vaikkapa yhden kauppapoliittisiin neuvotteluihin tai mihinkä tahansa sellaiseen niin kuin hyvin konkreettisiin asioihin. Meillä kuitenkin tiedustelu on tietyllä tavalla defensiivistä, että kaikki tieto, jota me kerätään, se liittyy myös siihen Suomen puolustamiseen. Mutta ne metodit voivat olla sellaisia, joita me nyt sitten saatiin siinä, että me voimme toimia ulkomailla. Eli meillä voi olla tiedusteluupseereita ulkomailla. Me voimme kerätä signaalitiedustelun keinoin ulkomaalta tietoa, sellaista tietoa, joka perustuu tiettyihin määriteltyihin asioihin, josta me voidaan tietoa kerätä ja toisaalta on myöskin verkossa sitten. Tämä on kaikki hyvin tarkkaan määriteltyä ja riippuen sitten aina vähän siitä, että minkälaista tiedusteluoperaatiosta on kyse, niin osa on sellaisia, jotka niin kuin, minä teen päätöksen niistä ja osa on sitten sellaisia, joihin meidän täytyy sitten pyytää käräjäoikeudelta lupa ja meillä on olemassa Helsingin käräjäoikeudessa henkilöitä, jotka on tottunut meidän lupapyyntöihin ja ymmärtävät hyvin se, mitä me tehdään ja musta se menee erittäin hyvin se niiden meidän
pyytöön tai vaatimus tai oikea sana käsittely. Miltä tuollainen tiedustelu käytännössä näyttää? Niin kuin mitä se tarkoittaa, että jos te ulkomailla jotain tiedustelette, niin onko teillä joku fyysisesti paikan päällä vai onko tämä just niin kuin jotain netissä vai varmaan moni miettii vielä, että mitä ne toimet sitten oikeastaan? Moninaisia. Jos mä nyt otan 2 tämmöistä niin kuin, pääasiallista niin kuin omaa keinoa, millä me tietoa hankitaan, niin puhutaan HUMINTista, eli Human Intelligence, henkilötiedustelusta. Ja sitten tästä, äsken puhuin tästä tietojärjestelmä, tietoverkko, tietoliikennetiedustelusta, joka on sitten tätä signaalitiedustelupuolta. Ja nämä monesti kulkee hyvin käsi kädessä, että me saadaan esimerkiksi meidän signaalitiedustelulla selville joku henkilö, voi mennä myös päinvastoin, saadaan jonkun henkilön sähköpostiosoite, puhelinnumero tai jotain muuta. Saadaan selville siitä se, että tämä keskustelee jotain tällaisia asioita, jotka on meille tärkeitä, mutta tämä ei riitä, että meidän pitää saada siihen joku kontakti, jolloin sitten voidaan henkilötiedustelun keinoin pyrkiä lähestymään tätä henkilöä tai hänen lähipiirissään olevaa, jotta saadaan sitten suora kontakti. Tai tunnetaan joku henkilö jostain, jonka kautta me pystytään saamaan teknisiä tietoja, tämmöisiä niin kutsuttuja selektoroita, oliko se nettiosoitteista, oliko se puhelinnumeroista, muista vastaavista, jota kautta me päästään signaalitiedustelun keinoin sitten saamaan tietoa niistä tahoista, jotka meille on sitten keskeisiä. Eli nämä aika harvoin on semmoista niin kuin operaatiota, jossa on vain ja ainoastaan yhtä tiedustelumenetelmää käytetään. Että kyllä se on niin kuin kombinaatio useista. Miten te löydätte vaikka kiinnostavia henkilöitä, että sanotaan nyt, että Teemu tässä on joku Venäjän vakoaja ja sitten se lähettää mulle, ja sitten se lähettää nyt mulle jotain niin kuin informaatiota WhatsAppin välityksellä ja me keskustellaan kaikkea tällaista. Miten tavallaan se päätyy teidän tietoisuuteen, että Teemu on nyt niin kuin potentiaalisesti kiinnostava henkilö, että teidän pitäisi alkaa tutkimaan? No vähän riippuu Teemun taustasta tietysti, että miten Teemu sä Ootko aktiivinen jossain sellaisissa toiminnoissa jo muutenkin, vai oletko henkilö, joka on niin kuin vaikkapa omassa työssäsi haluat antaa sellaista tietoa vaikkapa nyt sitten ulkomaiselle toimijalle, joka haittaa Suomen turvallisuutta, että sulla on päässyt siihen tietoon mahdollisesti. No jos sä oot semmoisessa duunissa, niin me todennäköisesti tiedetään kyllä sun yrityksessä silloin, että miten tärkeä se on. Ja me ollaan mahdollisesti tehty jo turvallisuusselvitys siihen firmaan. Tai me ollaan annettu jo niin kuin tämmöisiä turvainfoja, mitä me pidetään paljon eri toimijoille. Ja siellä sitten joku tyyppi voi mahdollisesti kertoakin meille, että hei, tämä Teemu tapaa tätä Igoria nyt niin kuin yllättävän useasti tuossa kahvilassa, että vähän kumma juttu, että ei tiedä mistä se johtuu. Ja me sanotaan, että okei, kiitos tiedosta ja sitten sen jälkeen, tämä on yksi esimerkki vaan, sitten sen jälkeen voi käydä niin, että katsotaan sitten vähän, seurataan sua, että mitä sä teet, eikä selitetä, mihin tietoa sä pääset käsiksi, mitä sä oot duunissa hankkinut, oot sä kopioinut jotain sieltä, onko sulla oikeutta viedä tavaraa ulos, jos sulla ei ole sitä, sä tapaat tämän toisen tyypin. Me selvitetään tämän toisen henkilön henkilöllisyys, kuka tämä on, onko sillä yhteyksiä ulkomaisen tiedustelupalveluihin, jos meillä itsellä ei ole tietoa. Me selvitetään meidän ulkomaisten niin kuin kumppanien kautta sitä, ruvetaan katsoa, että kuinka usein tapaatte, miten te tapaatte, onko se jotain konspiratiivista, se, että ette tapaakaan yhtäkkiä vaan niin kuin jossain samassa paikassa aina vaan Kevi rupeakin sanomaan, että okei, että hei, että ei nähdäkään tässä, mutta jos me ei nähdä tänään tässä, niin me nähdään 2 viikon päästä keskiviikkona toisessa paikassa ja toiseen kelloaikaan. Jos mä en ole siellä, mutta ei mitään niin kuin kontaktia tässä. Että yleensä niin kuin se, että jos vaikka toinen henkilö on tiedusteluupseeri ja tavataan, niin kyllä siinä on semmoisia konspiratiivisia niin kuin menetelmiä. Alussa ei välttämättä, kun tutustutaan toiseen. Mutta sitten kun tämä henkilö, joka saa sitä kovaa tietoa, niin hän haluaa välttää sitten tietysti sen kohdemaan, tässä tapauksessa Suomen suojelupoliisin seurannan. Ja se, että me tiedetään, että sua tavataan ja mitä tehdään. On sitten paljon muitakin sitten. Me tietenkin kerätään koko ajan tietoa siitä semmoista kriittisestä asioista, joita Suomessa pitää suojata viranomaisten toimin. Ja sitä kautta tulee taas sitten meille niin kuin aika paljon semmoista potentiaalista, mutta täytyy muistaa, että tällä hetkellä niin kuin erityisesti nyt tämän Venäjän hyökkäyssodan myötä, voi sanoa, että lähes kaikista Länsi-Euroopan valtioista, ellei peräti kaikista, ehkä muutama lukuun ottamatta, niin merkittävä määrä venäläisiä tiedusteluupseereita lähetettiin takaisin kotiin. Ja henkilötiedustelun keinot tällä hetkellä esimerkiksi Suomessa on hyvin haastavat venäläisille tiedustelupalveluille.
Ja sen takia sitten tullaankin kybermaailmaan ja sitä kautta saatavaan tietoon. Ja esimerkiksi mietitään sitä, että miten ulkomaiset valtiot, nyt puhun useammasta, esimerkiksi ovat kiinnostuneet niin kuin Suomen viranomaisten toiminnasta, ehkä osin kriittistä infrastakin päätöksentekoprosesseista. Tarkoittaa sitä, että Suomeen kohdistuu, voi sanoa, viikoittain erilaisia kyberhyökkäyksiä, joilla pyritään saamaan tietoa. Palvelullista hyökkäyksiä on toki paljon, mutta ne ei ole niin vaarallisia ja niitä pystytään hanskaamaan sitten. Toki jos ne on massiivisia ja jatkuvat pitkän aikaa ja pyrkivät tietoisesti häiritsemään esimerkiksi pankkijärjestelmän toimivuutta ja tämän tyyppisiä asioita, niin silloin tietenkin puhutaan jo vakavammista asioista. Mutta jos me mietitään vaikka, miten Ukrainan sota alkoi, niin sehän alkoi hyvin, hyvin pitkäkestoisilla kyberhyökkäyksillä erilaisiin yhteiskunnan keskeisiin kriittisiin kohteisiin. Okay. Jos nyt mä oon käyttäytynyt monta kertaa epäilyttävästi, mä oon selkeästi se kohde ja tiedätte, että päädyn Igorin kanssa sinne tiettyyn kahvilaan, niin onko se kuin leffoista, että tuleeko siihen viereiseen pöytään mahdollisesti joku, joka ihan siinä live-tapahtumassa mahdollisesti kuuntelee? Siinä on joku kynä, missä on niinku pienois mikrofoni ja kaikkea tällaista. No, teknologia on onneksi kehittynyt niin paljon. Mä muistan aikoinaan itse, kun silloin nuorena poikana oli ekalla ja sitten just varsinkin ravintolassa, jos oli. Ja sen aikaiset kuuntelumenetelmät oli sellaiset, että siitä ei ollut mitään muuta selville muut kuin lautasten kilinää ja kolinaa ja semmoista epämääräistä älämölöä. Mitä silloin käytettiin? Jos niitä ei enää käytetä, niin voiko niitä kertoa? No ne oli jo alkeellisempia mikrofoneja, joita meillä oli. Ja jos käy hyvät säkä, niin me saatiin pöytäänkin jonnekin se, mutta se ei kovin usein tapahtunut, että riippuu vähän sitten aina kohteesta, mutta on toki teknisiäkin menetelmiä ja me käytetään myös niitä. Mutta siinä sitten istutaan vieressä ja kuunnellaan, mitä ne höpöttää. Tai sitten me kuunnellaan toisin keinoin. Joo. Ja onko siinä iso riski, että suojelupoliisi jää kiinni? Tapahtuuko niitä usein? Että ollaanko me narahdettu niin tavallaan, että se, ketä siinä väijytään, niin sitten se niin kuin älyy, että on muuten poliisi. Jos näyttää siltä, että me ei pystytä turvallisesti tekemään sitä tai ilman, että me paljastutaan sitä omaa duunia, niin sitten me peräännytään kyllä. Että me ei ajauduta sellaiseen tilanteeseen kyllä. Jos te nyt seuraatte Teemua ja teillä on nyt niin kuin saletti, että Teemu on Venäjän vakoja, te seuraatte sitä, niin onko teillä mahdollisuutta jotenkin saada käsiin Teemun WhatsAppilla käytyä viestikeskustelua, kuunnella Teemun käymiä henkilökohtaisia puheluita ja vaikka sen sähköpostikettyä, että voitteko jotenkin niin kuin saada niitä imettyä sieltä jostain? Meillä on paljon hyviä keinoja saada tietoa. Joo. Tässä nyt kuitenkin puhutaan vähän laajemmalla joukolla kuin kolmistaan, mutta kyllä meillä on hyviä menetelmiä ja me käytetään niin kuin kaikkea mahdollisia, mitä löytyy. Ja tämä nyt niin kuin liittyy sitten myöskin siihen, että suojaamme myös omaa toimintaamme vastaavasti sillä samalla tavalla. Että mullakin on niinkin kätevä iPhone töissä, että siinä on nettiä ollenkaan. Okei. Onko sulla ollenkaan sitten sellaista puhelinta, tai miten sä pystyt himas vapaa-ajalla käyttämään puhelinta? On mulla oma puhelin toki joo, mutta siellä ei sitten duuniasioita käydäkään läpi. Niin, sulla on tosi tarkkaa, että sä et, onko se ihan silleen, jopa sä oot jossain haastattelussa sanonut, että sä et käy vapaa-ajalla työjuttuja töissä, vapaa-ajan juttuja, mutta onko se ihan niin tarkka, että sä et edes saa niin tehdä missään tapauksessa, koska siinä on jotain isoja riskejä? Kyllä se on ihan niisten asioiden turvaluokituksesta, että voi sanoa, että eli puhutaan sitten siitä, että mitä asiakirjat on turvaluokiteltu, että onko se esimerkiksi viranomaiskäyttöä, luottamuksellista, salaista, erittäin salaistaminen ja turvaluokitukset, niin silloin kun on kyse meidän asioista, ne on pääsääntöisesti, voisi sanoa, ja meidän kaikki operatiiviset asiat on turvaluokka 2, eli salaista. Voi olla joskus jopa erittäin salaista. Ja siinähän on myös sitten se, että eihän me niin kuin töissäkään edes omassa rakennuksessa kaikista asioista voida puhua joka huoneessa. Eikä meillähän on semmoinen handicappi vähän tässä meidän rekrytoinnissa, että kun meidän hallintotehtävissä voi tehdä vähän etätöitä, mutta kukaan operatiivisessa toiminnassa oleva ei voi tehdä etätöitä johtuen siitä, että me ei tietenkään kenenkään kotiin viedä sitten näitä meidän tietojärjestelmiä. Ja toinen on sitten se, että meiltä joutuu kännykät sitten, kun tulee duuniin, niin jättämään sitten suojattuun tilaan sitten jo ihan sinne ala-aulaan.
Ja kenelläkään ei ole sitten räplättävänä kännykkää töissä, mikä voi olla sitten nuoremmalle väelle vähän haasteellinen hetki sitten jollain tavalla. Että kyllä tämä niin kuin digitalisoitunut tietoyhteiskunta on aiheuttanut sen, että niin kuin se tiedon suojaamisen menetelmät ja toisaalta ne mahdollisuudet saada tietoa, ne on kummatkin koko ajan semmoisessa kilpajuoksussa keskenään tietyllä tavalla. Ja se on tietysti meille se, me pyritään suojaamaan sitä omaakin tietoamme, mutta myöskin sitten saamaan sitä käyttämään kaikki mahdollisuudet hyväksi, millä tavalla me muuta tietoa saadaan. Ja voi sanoa, että tietyissä asioissa me ollaan ihan top-notch porukkaa, että meillä on jotain erittäin päteviä ihmisiä, hyviä kyvykkyyksiä, mitä me pystytään tietoa hankkimaan ulkomailta. Miten noi turvallisuusluokat eroavat? Että puhutaan vaikka, että sulla on salainen ja sitten onko se erittäin salainen, niin miten vaikka näiden kahden eri turvaluokan informaation käsittely ja jakaminen ja puhuminen sitten käytännön tasolla eroaa keskenään? No jos ajatellaan vaikka lähdetään tästä alimmasta, no tietysti julkinen on julkista ja sillä nyt ei ole sen kummoisempaa, mutta viranomaiskäyttö turvaluokka 4 on sellaista, että tämä nyt menee, se on hyvin tarkat ne säädöt, jos mä pikkusen tässä niin kuin loivena näitä, niin se on käytännössä sellaista, että voit puhua normaalissa toimistotilassa sitä. Niitä pitää silti säilyttää lukkojen takana, esimerkiksi kaapissa, että ne ei loju sitten itsenä pöydällä. Ja sä voit sähköpostilla lähettää sitten siinä. Turvaluokka 3 tieto on sitten jo astetta eli luottamuksellinen, niin se on sitten jo pikkusen niin kuin astetta salaisempaa, jos näin voi sanoa. Ja sitä esimerkiksi ei lähetetä normaalilla sähköpostilla, vaan sitä voidaan niin kuin lähettää viranomaisten niin kuin TUVE-verkossa, turvaverkossa, ja se on sitten se ainoa, missä sitä voidaan lähettää sitä tietoa. Kuinka turvallista se sitten on, niin siinä on vähän eri viranomaisilla eri näkemyksiä siitä, että kuinka paljon sitä halutaan lähettää ja kuinka paljon ei. Mutta se on kuitenkin, sitä voidaan periaatteessa lähettää tässä. Sitten me mennään turvaluokka 2, niin se on sitten jo salassa pidettävää, ja niistä asioista keskustelut täytyy tapahtua sitten turvatilassa, jota ei pysty kuuntelemaan. Ja ne on sitten yleensä maan alla, voi olla jossain muuallakin, ja TL2 ja sitten TL1 ne käsitellään niin kutsuissa EMPI-tiloissa, jotka on sitten niin kuin suojattu elektromagneettiselta pulssilta, että sinne ei pääse mitkään säteet sitten sinne. Okay. Ja turvaluokka 1 ei voi, eikä 2 on vähän COSO, mutta käytännössä niin kuin niistä asioista puhuminenkaan ei ole mahdollista esimerkiksi normaalissa toimistotilassa. Ja nyt me muutetaan sitten tuossa, osa on muuttanut ja syksyllä muutetaan meidän uuteen toimitaloon tuohon Kaartin kortteliin, missä on myös puolustusministeriön pääesikunta. Ja mä väitän, että meille tulee sinne Suomen turvallisin rakennus ylivoimaisesti. Siellä on niin kuin kaikki nämä, mitä suinkin vaan voi, ja varmasti niin kuin kilpailukykyinen myös niin kuin maailman mittakaavassa, mitä tulee turvallisuuteen, niin siellä ainakin tiedon käsittely on niin kuin entistä turvallisempaa ja toisaalta helpompaa ja ehkä epäammattimaisempaa. Ja miten mä vielä tarkennan, koska mä en itse vielä sano kiinni, niin salainen ja erittäin salainen, eli niin kuin tiedä 1 ja 2, niin miten ne sitten on keskenään? Erittäin salaista tietoa on tosi vähän, eli niin kutsuttu turvaluokka 1. Et silloin me puhutaan niin kuin jo niin kuin sellaisista asioista, jotka on niin kuin Suomen niin kuin, suvereniteetin itsenäisyyden kannalta niin kuin jo niin kovia juttuja, että niihin ei niin kuin, ja samalla tavalla tässä myöskin se väki vähenee, jolla on oikeus käsitellä näitä asioita. Niin kuinka monta ihmistä pääsisi käsiksi turvaluokka 1? Jaa, hyvä kysymys. Suomessa kokonaisuudessaan ehkä me puhutaan jostain 10. Ja sä oot niinku suojelupoliisin päällikkö, niin mun ensimmäinen ajatus on, että sä pääset niihin käsiksi. Sitten meillä tulee niinku presidentti ja puolustusvoimien johtajia ja kaikkea, niin oot sä itse siinä niinku 10 vai? No suojelupoliisin päällikkö, jos mietitään vaikka nyt sitten, miten Suomessa tehdään niin kuin ulko- ja turvallisuuspoliittista päätöksentekoa, niin keskeisin toimija siinä on tasavallan presidentin puheenjohtama niin kuin TP-UTVA, eli ulko- ja turvallisuuspoliittinen valiokunta. Se on siis hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittinen valiokunta, mutta tasavallan presidentti puheenjohtaa sitä. Ja siellä on sitten keskeiset ministerit ja siellä on ministeri jokaisesta hallituspuolueesta myös sitten edustajana siellä. Ja siellä tehdään nämä isot päätökset ja linjaukset. Siellä on toki sitten virkamiehiä, jotka tukevat sitten niin kuin erityistasolla presidenttiä, ulkoministeriä, puolustus- ja pääministeriä. Ja sitten siellä on niin kuin pysyvinä
ikään kuin asiantuntijajäseninä ei tietenkään istuta niin kuin samassa pöydässä siinä kuin ministerit, jotka ovat omassa pöydässään, mutta sitten puolustusvoiman komentaja ja suojelupoliisin päällikkö. Että tässä on ehkä sitten se rinki, joka sitten, jos tulee jotain niin kuin, Suomea vakavasti uhkaavaa, niin tämä on se ensimmäinen, jos viittasit Turvalakka ykköseen vaikka, niin tämä porukka sitten todennäköisesti siitä sitten keskustelee. Joo, ja sitten sä mainitsit, että teillä on niin kuin tulossa äärimmäisen turvallinen, kun putetaan nyt vielä puuta, niin uudet tilat. Joo. Mitä se tarkoittaa? Että onko se niin kuin jokainen ikkuna on, mitä se on siis Lasia on yleensä ikkunat, Teemu. Ei, mutta siis että tavallaan, että luodit ei mene läpi. Miten mä voin unohtaa luodin kestävät lasit ja niin kuin tavallaan, että mitä kaikkea meillä on kiinnitetty huomiota materiaaleihin, mutta toisaalta myöskin sitten siihen säteilyyn, että koska kaikista koneista lähtee liikkeelle, että ei pääse sen kautta tulemaan meillä niin kuin mainitsin näistä puhelimista äsken, mutta sitten myöskin niin kuin erityisesti sitten sitä, että miten me niin kuin, missä mitäkin asioita talossa voidaan käsitellä tietyillä alueilla, näihin turvaluokkiin viittasin. Totta kai sitten meillä on niin kuin, hirveän tarkka se, että miten ja kuinka ja ketä taloon pääsee, että ei siinä oikein turistiryhmiä pääse. Joo. Musta hämmästyttävää, tuossa mä muistan, olisiko sitten joku 10, ehkä jo 15 vuotta aika rientää niin nopeasti tässä iässä, mutta oli tämmöinen valtioneuvoston avoimet ovet ja silloin niin kuin ministeriöiden ovet oli auki jonain viikonloppuna ja sitten kuka vaan pääsee käymään siellä kävelee. Ja mä muistan silloin, mä olin puolustusministeriössä duunissa, niin oliko peräti meilläkin, että oli vielä jonkun työhuone, muut oli lukossa sentään, mutta joku oli sitten auki, että voi katsoa, että minkälainen on puolustusministeriöllisen työhuone. Ihan käsittämätöntä näinä aikoina miettiä, että se oli ylipäätään mahdollista edes. Niin. Että tullaan palloileisiin. Ja sama oli valtioneuvoston linnassa. Joo, tuossa on pääministerin työhuone ja tässä on ja tätä ja näin se maailma muuttuu vaan kyllä ja on muuttunut todella nopeasti. Ei tästä niin pitkä aika kuitenkaan ole. Joo, onpa erikoista. Tämä on ollut tosi kiinnostavaa tämä teidän, niin kuin, miten te teette tiedustelua ja tämä muutos siviilitiedustelun viranomaiseksi. Mun ymmärtääkseni siihen on liittynyt myös se, että pystyy tutkimaan niin kuin epäilyttäviä henkilöitä ilman jotain niin kuin rikostutkimusta. Tai sä varmaan voit korjaa, jos mä oon väärässä, mutta tulee semmoinen fiilis, että vitsi, että voidaanko mua tutkia? Silleen, että voitteko te vain alkaa niin kuin kaivamaan jotain mun puheluita sun muita, niin loukkaako tämä jotenkin siviilien yksityisyyttä tai pitääkö tavallisen ihmisen olla huolissaan omasta yksityisyydestä, koska teidän tiedustelu on niin edistynyttä? Joo, ei tarvitse missään olosuhteessa olla sitä huolessa. Niin kuin sanottu, niin suojelupoliisia myös valvotaan. Mä mainitsin tästä käräjäoikeuden luvistakin, mutta meillä on myöskin niin kuin, siis laillisuusvalvonta hoidetaan niin kuin tiedusteluvalvontavaltuutetun toimesta ja sitten meillä on myöskin parlamentaarinen valvonta tähän kaupan päälle vielä. Sitten meillä on talon oma sisäinen laillisuusvalvonta. Et me ollaan tosi tarkkoja tässä ja mehän ei olla kiinnostuttu mistään muista kuin niistä vakavista uhista. Me puhutaan Suomea vastaan suunnatusta tiedustelutoiminnasta taikka sitten niin kuin terrorismista käytännössä, jotka on niitä asioita, joista me pyritään saamaan Suomea suojataksemme tietoa. Ja sitten kun puhutaan ulkomaantiedustelusta, niin siinä on sitten kohteena jo niin kuin ulkomaalaiset, jos näin voisi sanoa. Mutta kyllä me ollaan tuossa tosi tarkkoja ja niin kuin sanottu, niin meitä valvotaan myös hyvin kiinteästi. Ja näin se pitää ollakin demokraattisessa yhteiskunnassa, että en mä niin kuin couldn't see it any other way, että näin se täytyy ehdottomasti ollakin kyllä. Että sitä pelkoa ei ole ja jos ei sitä usko, niin voi lohduttautua sillä, että me ollaan niin pieni organisaatio kuitenkin, että ei meillä ole aikaa sellaiseen. Ja musta niin kuin X riittää ihan hyvin, jos joku haluaa sillä X ja katsoa mitä kummallisimpia juttuja, niin siitä vaan sitten sieltä löytyy. Kyllä. Mikko Savola haastattelussa sanoit, että työtehtäviin voi kuulua myös ulkomaalaisten vakojen paljastaminen ja toi jotenkin kuulosti mielenkiintoiselta. Onko tämä tätä vastatiedustelua vuorosta ja mitä toi niin tarkoittaa? Vastatiedustelu on nimenomaan sitä, että me pyritään paljastamaan ja torjumaan ulkomaisten tiedustelupalveluiden Suomessa tekevää tiedonhankintaa tai vaikuttamista tai mitä tahansa muuta sellaista toimintaa, joka jollain lailla uhkaa Suomen etua tai suomalaista yhteiskuntaa. Sitä se on ja niin kuin tuossa totesin aikaisemmin, niin entistä vaikeampaa on ulkomaalaisilla tiedusteluupseerilla toimia, ennen kaikkea venäläisillä tietysti, jotka ovat olleet hyvin aktiivisia vuosikymmeniä, koska se heidän määränsä täällä on vähentynyt ja
meillä voi sanoa, että ehkä jos miettii suojelupoliisin niin kuin toimintaa myöskin historiallisesti, niin vastatiedustelu tai niin kuin sitä aikoinaan kutsuttiin vähän magemalla nimellä vastavakoilu, niin se on sitä kuitenkin sitä meidän ihan ydinbisnestä, jossa me ollaan niin kuin erittäin hyviä myöskin siinä kyllä, mutta se on se, Suomessa toimii tällä hetkellä ulkomaisia tiedustelijoita. On henkilöitä, jotka pyrkivät saamaan tällä tietoa, pyrkivät vaikuttamaan tietyllä tavalla suomalaiseen yhteiskuntaan myöskin. Informaation vaikuttaminen tapahtuu toki hyvin paljon myöskin verkosta, ennen kaikkea verkossa, mutta siihen tarvitaan monesti myös yksittäisiä henkilöitä, jotka ikään kuin toimivat sitten ulkomaisen toimijan viestin sanansaattajina. Ja tästä meillä on tällä hetkellä suojelupoliisista lähtenyt ehdotus, tai on prosessissa oikeusministeriössä, jossa hämmästyttävää kyllä suomalaisessa lainsäädännössä ei vielä tällä hetkellä ole tehty rangaistavaksi ulkomaisten tiedustelupalveluiden hyväksi toimimista. Eli Teemu voisi hyvin toimia vielä aika pitkään tuossa noin, kunhan ei niin kuin ylitä rajoja. Mutta se on jännä juttu, että näin on ja tätä me nyt pyritään sitten saamaan. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että ylipäätään niin kuin edesauttaa ulkomaisen tiedustelupalvelun toiminta. On kyse sitten niin kuin tiedon antamisesta, taikka sitten myöskin tämmöisestä niin kuin vaikuttamistoiminnasta toisen valtion hyväksi Suomea vastaan. Eli se ei ole laitonta, jos Teemu olisi joku niin kuin vakoja, joka niin kuin tekisi Kiinalle tai Venäjälle tai johonkin maahan vakoilua ja vuotaisi tietoa, niin se ei olisi laitonta vai? Riippuu siitä, että mitä tietoa. Jos on Suomessa semmoista tietoa, joka on salassa pidettävää, niin siitähän tulee sitten jo, että jos sulla ei ole oikeutta siihen tietoon ylipäätään itselläsi. Mutta sitten vaikka, jos vaikka olisit ulkomainen tiedustelupalvelun edustaja ja sanoisit Teemulle, että hei, mä haluaisin nyt koota jonkun semmoisen verkoston samanmielisiä ihmisiä ja rupeatte laittaa sitten nettiin tämmöistä kamaa, jossa Suomesta puhutaan sitä ja tätä ja jotka on siis Suomea vastaan, niin se on sitten, tulee rangaistavaksi tässä tulevassa lainsäädännössä toivon mukaan. Eli se vasta muuttuu laittomaksi siis? Joo. Okei, kiinnostavaa. Haluuko usein tällaiset ulkomaalaiset tiedustelijat niin kuin lähtökohtaisesti pahaa vai onko ne vain sellaista, että he haluaa informaatiota omaan maahan? Riippuu vähän mikä on valtion motivaatio. Että totta kai se tiedon hankinta on siinä toiminnan ytimessä. Että pyritään hankkimaan tietoa toisen valtion, niin kuin esimerkiksi Suomessa erityisesti ulko- ja turvallisuuspoliittisesta päätöksenteosta, siitä minkälainen NATO-maa Suomi on, miten Suomi on tehnyt omat kansallisen turvallisuuden järjestelynsä, tämän tyyppisistä asioista. Mutta sitten tietenkin, niin kuin nyt nähtiin tuossa erityisesti viime vuoden puolella, Euroopassa oli useita sabotaasi-iskuja, jotka oli käytännössä Venäjän proksitoimijoiden tekemiä ja taustalla oli sitten Venäjän tiedustelupalvelut siellä. Niin tässä tapauksessa niin kuin oli kyse sabotaasitoiminnasta, mutta se oli väline informaation vaikuttamiseen. Eli pyrittiin vaikuttamaan tiettyjen eurooppalaisten valtioiden päätöksentekijöihin, että Ukrainaa ei tueta, kansalaisten mielipiteisiin siitä, että Ukraina ei kannata tukea, koska näin käy. Ja tietyllä tavalla kaikki liittyy kaikkeen. Että tässä tapauksessa tämä niin kuin toimijathan eivät olleet niin kuin suoraan. Toimijat oli käytännössä hyvin useasti tällaisia semisyrjäytyneitä rikollisia, joilla osa ei tiennyt, kenen hyväksi toimii. Osalla oli joku ymmärrys siitä, että okei, tässä täytyy olla taustalla nyt sitten joku valtiotoimija. Ja sitten oli sellaisia, jotka tiesivät tarkkaan siitä, että mistä tässä toiminnassa on kyse. Eli se voi olla tiedonhankintaa tai se voi olla pahan tahtoista vaikuttamista. Mutta siinä ehkä olennaista siinä on se, että mikä on se turvallisuustilanne ja mitkä ovat se valtion intressit tehdä jotain asioita. Että se pitää niin kuin mun mielestä aina muistaa, että jos miettii vaikka Venäjääkin, niin ensinnäkään Venäjä ei ole kaikkivoipainen. Mä oon monesti tästä sanonut, että ei se kaikkea kykene tekemään. Mutta toisaalta myöskin sit se, että niin kuin mitkä ovat ne intressit tehdä asioita. Täytyy aina miettiä, että me katsotaan hyvin tarkkaan niin kuin eri tiedustelu- ja turvallisuuspalvelut sitä, että mikä on vihollistoimijan modus operandi, eli miten ne yleensä toimivat. Mutta toinen asia, mitä pitää myöskin niin kuin koko ajan siinä mielessä miettiä, että mikä on se motiivi, että miten ne pyrkii tällä tekemään. Ja onko tässä tiedustelupalvelun toimintaa vaiko eikö, tekisikö ne tällaista, kannattaisiko tehdä, kuuluuko tämä niiden tapaan toimia. Ja sitä kautta sitten lähtee katsomaan, että löydetäänkö me valtiotoimia taustalta vai onko kyse jostain ihan muusta. Ja tähän väliin pikainen kaupallinen yhteistyö Nextory. Ja
meillä on kaikkien aikojen diili nyt tässä ollut käsillä ja hetken aikaa. 50 päivää ilmasta kuunteluaikaa äänikirjoille Nextorista. Ja tää diili, tää on niinkin spesiaali, että kaikki uudet asiakkaat ilman muuta saa tämän diilin haltuun, mutta myös palaavat asiakkaat saa nyt tämän diilin haltuun. Eli jos et ole ollut 6 kuukauteen Nextorin asiakas, niin saat tämän diilin uudestaan. Ja tästähän on tullut ilmiö. On. Meitä tullaan pysäyttämään liikenteessä, kaahataan eteen, kiskotaan ovi auki ja kerrotaan kuinka hyvä diili tämä on. Te vaarannatte meidän liikenneturvallisuutta, koska tämä diili on niin hyvä. Älkää tehkö tota enää. Älkää tehkö sitä. Lähes kaikki on ottanut Nextory-koodin haltuun ja siitä spekuloidaan ympäri internettiä, kuinka hyvä tämä diili on. Joten jos sä olet se kaveri siellä, joka ei ole vieläkään ottanut, ootko se saakeli? Se jätkä, joka ei kuuntele täällä mitään, mitä me höpistää, joka ei ota mitään neuvoja, ei ota minkäänlaista informaatiota vastaan, vai ootko sä se tyyppi, joka on fiksu ja ottaa sen Nextorin 50 päivää ilmasta kuunteluaikaa haltuun? No totta olet, ja joka ikinen siellä on. Jos et ole mukana vielä ilmiössä, niin join the movement. Koodi, ei kun linkki, on kuvauksessa, se on siellä. Käykää klikkaamassa sitä. Ja teidän aika loppuu pian, koska tää on vaan elokuun voimassa, joten tehkää se nyt heti. Kiitti, takas jakson pariin. Osaatko sanoa tästä ilmiöstä yhtään? Tämä on niin kuin hämmentävää. Me ollaan paljon pohdittu, kun me ollaan tehty jaksoja esimerkiksi Venäjä-Ukraina-sodasta. Me ollaan tehty jaksoja Trumpiin liittyen. Ja joka kerta tulee ihan järkyttävän systemaattisesti erilaisia käyttäjiä, jotka lyttää vieraan auktoriteettia, puhuu Venäjästä, yrittää käännyttää jengiä. Niitä on siis, niin kuin voi olla 100 eri kommentoijaa. Ne puhuu tosi taitavasti, ne puhuu sellaista somekieltä, vähän mitä nuoret puhuisi netissä, ja ne puhuu tosi hyvää suomea. Ja ne on hämmentäviä, koska mä aluksi itsekin tavallaan uskoin, että nämä vaan on nyt eri mieltä tämän vieraankaan. Niin miten tällainen on mahdollista? Tämä on minusta hyvä havainto ja tätä on entistä enemmän tämä on osa näistä henkilöistä on sellaisia henkilöitä, jotka tukevat Putinin politiikkaa Ukrainassa. Voivat olla suomalaisia, Suomessa asuvia venäläisiä, Suomessa asuvia kaksoiskansalaisia, ketä ovatkaan sitten. Osa näistä henkilöistä on ehdottomasti niin kuin valtiollisen toimijan joko kiinteästi kytköksissä tai sen palkkalistalla olevia. No trolli nyt on tylsä sana. Ja osa sitten, kun alkaa nämä niin kuin ensimmäiset hyvällä suomen kielellä, niin kuin sanoit, ja varmaan älykkäästikin kirjoitut jutut alkavat levitä, niin sitten sen jälkeen niin kuin tuleekin jo tietyt algoritmit, jotka alkaa puskea niitä eteenpäin. Ja tämä on nyt itse asiassa myöskin sitä toimintaa, joka toivon mukaan tulee rangaistavaksi. Ja tässä niin kuin monet näistä, musta hyvä havainto, että ne vaikuttaa hirveän uskottavilta. Ja monesti on ehkä jopa, jos ajattelet Xää vaikka, niin sieltä voi löytyä joku semmoinen niin kuin pieni legenda siitä henkilöstä, jota oikeasti on olemassa. Että on suomalainen nimi, ihan semmoisen tavallisen jantterin kuva, voi olla kenen tahansa kuva tai tekoälyn tekemä, hyvin neutraali yleensä. Ja sitten siinä kuvauksessa henkilöstä voi lukea vaikka, että yrittäjäperheestä niin kuin 2 lapsen isä ja sitten mainitaan niin kuin joku paikkakunta, että tulee ikään kuin semmoinen fiilis, että henkilö on oikea tavallinen suomalainen, joka on närkästynyt jostain asiasta, joka tässä tuotiin esille. Mutta sitten ollaan vähän tehty, niin kuin, en mä sano pistokokeenomaisesti, mutta ollaan katsottu vähän, että jotka usein esiintyy, että ketä nämä henkilöt on, niin yleensä niitä henkilöt ei ole olemassa. Eli luodaan näitä tietyllä tavalla tämmöisiä niin kuin peitehenkilöitä, peiteidentiteettejä nettiin ja mekin teemme sitä. Tätä tehdään niin kuin jos halutaan niin kuin osallistua ei omalla itseään, niin kuin kaikki tietää. Jotkut ihmiset toimii niin kuin nimimerkillä, joka on se simppelein muoto. Mutta näissä pyritään luomaan se ajatus siitä, että tässä on tämmöinen keskiverto tavallinen suomalainen perheenisä, yrittäjäperheestä, eli yhteiskunnan tukipilareita, joka niin kuin on huolestunut Suomen asemasta ja Suomen ei pitäisi sotkeutua mukaan tällaisia, jotka on Suomelle haitallisia ja päinvastoin pitäisi avata rajaa ja tehdä bisnestä niin kuin ennenkin ja ei ne meille ole mitään tehnyt eikä suunnittelekaan, mutta miksi me mentiin NATOon, aivan tarpeeton tai tällaista. Että kyllä nämä on niin kuin hyvin, hyvin huolellisesti rakennettuja informaatiokampanjoita myöskin sitten, että ihan varmasti niin kuin tekin olette niitä kohdannut palautteesta, minkä saatte.
tosi voimakkaasti ja ne on huolestuttanut mua henkilökohtaisesti paljon. Mä oon joskus jaksossa, kun ollaan puhuttu vaikka Venäjästä, niin mä oon referoinut niihin vanhoihin jaksoihin ja sanonut, että meillä on tullut hirveästi botteja kommentoimaan. Ja sitten mä oon vaikka sanonut, että niiden nimi on aina sille etunimi, sukunimi, YKK tyyppisesti. Ja sitten ne aina niin kuin rakentaa semmoista illuusiota jonkun mielipiteen konsensuksesta, että tuntuu jotenkin, että kaikki olisi sitä mieltä vaikka, että itse asiassa vaikka, että Venäjällä oli ihan hyviä syitä hyökätä sinne Ukrainaan. Tai joku tämmöinen niin kuin tietty idea, mitä sitten aletaan jyllää siellä kommenteissa. Mä oon aina heittänyt, että no bottei. Ja sitten siihen jaksoon, missä mä heitän, että ne on bottei, niin tulee hirveä kommenttien niin kuin litania. Tähänkin varmaan siitä, että moi, onko mäkin botti, kun mulla on vaan niin kuin oma mielipide asiasta ja silleen, niin kuin, että silleen lainausmerkeissä botti täällä. Silleen vähän niin kuin haukkuu mua idiotiksi siitä, että mä kutsun heitä boteiksi. Eli se on tosi edistynyttä, koska se referoi sitä kontenttia, mitä siinä jaksossakin on. Joo. Ja mä en ole varmaan, että onko se sitten niin kuin palkattu ihmisiä, jotka kuuntelee sen jakson ja sitten tavallaan kommentoi, kun ne on nähnyt, että me tavoitetaan paljon ihmisiä ja meillä tulee vaikka Venäjän vastaisia mielipiteitä meidän jaksoissa. Mutta se on tosi huolestuttavaa, koska se fuckdappaa meidänkin aivot. Me luetaan oman jakson kommentteja. 200 kommenttia, missä on hyviä argumentteja ja niin kuin keskustelua keskenään siitä, miten joku asia ei ole vaikka totta. Ja puoli sekuntia alkaa itse epäilemään, että onko tässä jotain, mitä mä hiffaan. Ja sitten on silleen, että ei, että tämä vaan trikkaa mun aivoja. Niin mieti joku 15-vuotias kundi, joka lukee niitä kommentteja. Niin toi on tosi varmaan voimakasta vaikuttamista. Tämä on, se on just näin, niin kuin sanoit, ja tässä ehkä niin kuin on hyvä aasinsilta just tähän, niin kuin mainitsit nämä 15-vuotiaat, ja puhutaan nuoremmistakin, kundeista yleensä, voi olla toki tyttöjäkin, on nimenomaan radikalisaatio, joka tapahtuu niin kuin netin välityksellä hyvin pitkälti tällä hetkellä. Totta kai on niin kuin altistumista niin kuin mahdollisesti omassa asuinympäristössä tai jostain frendeistä, mutta jos me katsotaan vaikkapa nyt sitten, oli kyse sitten esimerkiksi vaikkapa äärioikeistolaisesta tai jihadistisesta radikalisaatiosta, niin ne on nimenomaisesti hyvin nuoria vaikutuksille alttiissa iässä olevia henkilöitä, jotka löytää sieltä sitten sen oman viiteryhmänsä. Että niin kuin joskus, niin kuin, en mä tiedä, ei pitäisi varmaan ajatella, niin kuin, että ajatukset menee tai asiat menee komiikan puolelle, mutta kyllä mä, niin kuin, olen miettinyt, että siellä voi olla joku semmoinen niin kuin 12-vuotias kundi, joka heittää netissä juttua, että valla mä lupaan, että oli kyse sitten shioista tai sunneista, ikään kuin kundilla olisi mitään käsitystä siitä, että mistä tässä on kyse, että te olette sitä tai te olette tätä ja jotkut kuolee ja jotkut ei. Ja se on niin semmoista hyvin hämmentävää, että tällä kaverilla ei voi olla mitään omaa käsitystä näistä asioista, vaan jostain muualta käytännössä niin kuin copy-pastattuja ajatuksia. Ja sitä kautta sitten niin kuin löydetään se siemen siihen radikalisaatioon. Ja netti on kyllä niin kuin joku poliitikko, jota nyt en tässä ajanpuutteen vuoksi nimeä ehkä mainitse, mutta sanoi mun mielestä kuitenkin hyvin, että internet on saatanasta. Ja onhan siinä tietty totuus kyllä olemassa siinä, että tietysti mikä tahansa väliin sitä voi käyttää hyvää ja pahaa, mutta mä oon aivan varma siitä, että jos miettii vaikka teilläkin on, niin kuin teillä on hyvä ohjelma, teillä on paljon katsojia ja kuuntelijoita, niin sitä enemmän teille tulee, sitä enemmän närkästytään, koska huomataan, että hei, että näillä teidän valitsemilla teemoilla ja niillä keskusteluilla onkin merkitystä ja niin kuin ne kantaa. Ja sehän on se, että kaikkeen sellaiseen niin kuin mielipiteen muokkaukseen, johon vaan suikin kyetään, niin sitä tehdään. Ja silloin tuleekin ihan hirmuinen vastuu just siinä, että millä tavalla, niin kuin, että te jaksatte tehdä tätä, koska kaikkein paras lopputulemahan näille boteille muille on se, että te rupeatte himmailemaan teemoja. Te rupeatte miettimään, että okei, että ei tätä sitten kuitenkaan ja ei kutsuta että otetaan tämä, että puhutaan vaikka leipomisesta seuraavan kerran, että käytät sä Graham-jauhoja vai vehnäjauhoja. Niin. Ehkä sinnekin tulee sitten jotain, että mitä helvettiä, että ei vehnäjauhojen puolesta puhutte. Siis yksi kommentti, mikä ärsyttää ihan sikan, siellä tulee, että katsomattakin jaksoa tai jotain, että en katsonutkaan jaksoa. Tulin suoraan kommentteihin ja niin kuin nyt ymmärrän, että täällä tämä henkilö puhuu taas täyttä potaskaa. Ja sitten siellä on jengiä silleen, että kanava meni pois tilauksesta. Olitte tähän asti tehneet hyvää sisältöä, mutta tällainen vassarimedia se on aina muuten se, ne sanoo siis, nämä haukkuu aina vassarimediaksi, niin sitten, mutta tällainen vassaritiedottaminen,
niin kuin, että en jaksa kuunnella. Mutta sitten kun katsoo sitä tilaajakäyrää, niin siellä on ihan samalla tavalla kuin aina joku. Yksi on ehkä jo unfollannut, mutta ei siellä ole kukaan niin kuin poistanut omaa tilaustaan, koska ei heillä ole ollut oikeasti mitään tilauksia, kun ne on niitä botteja. Just näin, joo. Ei, kyllä tämä niin kuin informaation vaikuttaminen, niin mä luulen, että niin kuin jos miettii sitä, että miten Suomea kohtaan informaatio vaikutetaan, niin Suomihan ei ole hirveän hyvää maaperää sellaiselle. Jos ajatellaan vaikkapa Venäjän informaation vaikuttamista. Ensinnäkin meillä ei ole sellaista homogeenista venäläisvähemmistöä, toisin kuin esimerkiksi Baltian maissa, jotka olivat Venäjän miehityksen alla kuitenkin vuosikymmeniä. Meillä on noin, taitaa olla tällä hetkellä vain 100 000 sellaista henkilöä, jotka ovat joko Venäjän tai kaksoiskansalaisia, mutta he ovat tulleet eri aikoihin, eri syistä, eri ryhmittymiä. Et siellä on toki henkilöitä ja tahoja, jotka tukevat Venäjän politiikkaa. Siellä on tahoja, jotka eivät missään olosuhteissa tue Venäjän politiikkaa. Ja paljon tavallisia ihmisiä, joilla on oikeastaan niin kuin kamalasti välttämättä näkemystä asiasta. Tätä on tosin tutkittu myös yliopistoissa. Itä-Suomen yliopisto muistaakseni nyt ainakin parinkin kertaa on tehnyt tällaista kyselyä Suomessa asuvalla venäläisväestölle, että mistä te saatte tietonne niin kuin maailman niin kuin turvallisuuspolitiikan tapahtumista. Niin ikävä kyllä voi sanoa, että ylivoimainen enemmistö saa Venäjän mediasta. Okay. Eli sitä kautta saadaan se näkökulma siihen, miltä maailma näyttää. Nyt esimerkiksi sinänsä hyvä, että Ylellä esimerkiksi on tämä Novosti omat venäjänkieliset lyhyet uutisensa, mutta eihän sillä ole mitään merkitystä. Ne on siellä jossain niin kuin selkokielisten uutisten ja viittomakielisten uutisten välissä oleva joku muutama minuutti. Kun taas jos venäläisen uutisen olette seurannut, on semmoisia 1,5 tunnin settejä, jos tulee niin kuin asiantuntijan jälkeen tulee toistumaan sitä samaa asiaa. Ja tämä ei niin kuin vaan niin kuin toimi. No sitten jos miettii että Suomi kuitenkin on, niin kuin, Suomessa on niin kuin legitiimi hallinto, me ollaan demokratia, ihmisillä on ilmaisuvapaus täällä, ihmiset ovat niin kuin kuitenkin suhteellisen koulutettuja ymmärtämään, vaikka sitä välttämättä aina niin kuin netistä havaitse, mutta ymmärtämään kuitenkin maailman tapahtumia. Ja mä oon ehkä eniten huolissani tässä siitä, että kun ollaan paljon mainostettu, ja syystäkin toki Suomessa sitä, että meillä on hyvä medialukutaito, niin juuri nyt mietin vaan sitä, että I wonder, juuri mitä sä kanssa Teemu sanoit tuossa äsken, niin kuinkahan hyvä se nyt sitten nykyään on. Niin. Että kuinka paljon nuoret lukee niin kuin mediaa aidosti ja kuinka paljon ollaan jollain somesivustoilla ja sitä kautta sitä tietoa sitten hankitaan. Ja sitten vielä se, että niin kuin, tämä nyt vähän lattia puhuu kuplautumisesta, kaikki me tiedetään, mistä siinä on kyse, mutta kyllä se aidosti on niin kuin ongelmallinen juttu, että ihmiset on niin voimakkaasti vailla laajempaa tietopohjaa muodostaneet käsityksensä jostain asiasta. Että sitten ei yritetäkään niin kuin saada mitään muuta. Ja mä sanoisin, että kyllä tässä niin kuin jo kouluilla on tosi iso rooli. Totta kai kotoa kaikki lähtee, ei pidä ulkoistaa lasten kasvatusta muille, mutta siltikin mä väittäisin, että se, että niin kuin tukee niin kuin lapsia siitä ja nuoria siitä, että he pystyvät hankkimaan erilaista tietoa erilaisista asioista. Mä oon onnekas. Mä elin tietosanakirjan sukupolveen. Että kun ensiksi venattiin, kun joku tuli kaupustelemaan Otavan suurta ensyklopediaa ja sitten tuli osat 1 ja 2 A-C. Ja sitten odotettiin 2 vuotta ja tuli sitten muutama muu lisää, kun ne tuli sieltä. Mutta onhan ne ihan huikeeta, että jos sun piti etsiä tietoa vaikkapa Etiopiasta, niin mä odotin, tai katon se E sieltä ja sitten mä avasin sen valtavan opuksen lattialla ja sitten kun mä sitä Eetä sitten siinä oli lukenut ja ottanut jotain ylös. Mä selasin sitä vähän eteenpäin. Tuli Eestä kaikkea muuta, jotka alkavat Eellä liittyviä asioita ja niin edespäin. Mennään aakkosia eteenpäin. Niin se oli ihan mahtavaa siellä, että niin kuin, tavallaan puoli vahingosta tuli lukeneeksi sellaisia asioita, joista muuten olisi koskaan niin kuin välttämättä törmännyt niihin. Ja saa kuitenkin luotettavaa tietoa. No nyt sitten, onko se taskussa oleva kännykkä nyt sitten samanlainen? Ei se ole. Ikävä kyllä, saat helposti nopeasti sieltä jotain kamaa, totta kai se helpottaa ehkä elämää, mutta se ei paranna sitä analyyttistä ymmärrystä siitä, että millä tavalla, miksi, kuinka ja minkälainen yhteiskunta on, mitkä KV-suhteet on, miten maailma makaa. Ja tässä mä näen sen suurimman uhan informaatiovaikuttamisessa Suomeen, nimenomaan sosiaalisessa mediassa. Ja se, mitä me nyt niin kuin nähdään, että mitä vähän tähän keskusteluun, mihin tekin viittasit äsken, niin se, että mikä voisi vaikuttaa Suomeen, minkälainen informaatiovaikuttaminen, koska niin kuin me ollaan kuultu, niin Venäjä, nehän vähän hullun puheita.
niin kuin meidän korviin. Moni semmoinen argumentaatio, joka puree ehkä jossain Itä-Euroopassa tai Baltian maissa mahdollisesti, niin on se, että niin kuin entistä kovempia uhkauksia Suomelle. Annetaan ymmärtää, että ei tämä Suomenkaan itsenäisyys loppujen lopuksi niin kuin ole sellaista, että joka nyt olisi itsestään selvää. Ja onko nämä rajatkaan nyt sitten lopulta sellaisia. Ja nyt jos me ollaan mukana Natossa, jos otatte amerikkalaisen joukkoon, niin sehän on lähes sodan julistus. Ja muuta tämmöistä hyvin kovaa argumentaatiota. Ja mä luulen, että nyt niin kuin se, nimenomaan tämä niin kuin uhkailu ja tämä, että nyt meidän ei pidä tehdä tätä enää, koska jotain tapahtuu, on se iso kysymys tässä meille tässä informaation vaikuttamisessa. Ja siinä sitten niin kuin kysytäänkin jo sitten muutakin kuin näkemystä ja siinä pitäisi niin kuin entistä nuoremmilla olla ikävä kyllä entistä parempi käsitys siitä, että minkälaisessa yhteiskunnassa, minkälaisessa turvallisuusympäristössä me eletään ja mitkä on niitä kriittisiä tekijöitä Suomelle ja miksi me ollaan tehty jotain sellaisia ratkaisuja, mitä me nyt mihin me ollaan päädytty vaikkapa NATO-jäsenyys. Joo. Kuinka kovaa tällä hetkellä Suomi pyrkii vaikuttamaan, tai anteeksi, kuinka kovaa Venäjä pyrkii tällä hetkellä vaikuttaa Suomeen? Ja mitä taktiikoita, strategioita niin kuin pääasiassa käytetään? No ehkä tässä on hyvä pitää big picture myöskin mielessä, että Suomihan ei ole tällä hetkellä pääkohde millään lailla, eikä Pohjoismaat muutenkaan. Ukraina tietenkin, for obvious reasons, on tällä hetkellä, mutta se on tässä, niin kuin, mistä me ollaan niin kuin, huolissamme ja ollaan tätä viestiä pyritty viemään. Tämä on totta kai myöskin kansainvälisten kumppanien hyvin niin kuin, tai on sama näkemys siitä, on just se, että tällä hetkellä niin kuin ne vaikuttamisen ja resurssit, olen kyse informaation vaikuttamista tai sitten niin kuin ihan tämmöisestä muusta kineettisestä toiminnasta, sabotaasista esimerkiksi mainittuna, niin tällä hetkellä se on nimenomaan Ukraina-kohteena ja Ukraina tukevat valtiot, jotka olivat tuossa erityisesti viime vuoden kampanjan kohteena siinä. Mutta me tiedetään se, että siinä vaiheessa, kun niitä kykyjä Venäjän ei enää tarvitse käyttää Ukrainassa sillä tavalla, mitä se nyt tekee, niin ne tulevat siirtymään kyllä muille alueille, joissa on jo nyt olemassa olevia strategisia intressejä, mutta jossa ei ollut yksinkertaisesti resurssien kannalta mahdollisuutta toimia sillä tavalla. Ja jos me ajatellaan nyt sitten vaikka Suomea uutena NATO-maana ja geostrategisesti äärimmäisen niin kuin herkällä alueella olevana valtiona, niin kyllä meillä on tässä niin kuin tullut uusi tärkeä viiteryhmä. Että meillähän totta kai Pohjoismaat on ollut meille perinteisesti tämä ykkösviiteryhmä, eikä se varmasti siitä nyt niin kuin mihinkään muutukaan. On kuitenkin kulttuurisia ja historiallisia ja yhteyksiä, samankaltaiset yhteiskuntajärjestelmät ja muut. Mutta kyllä meille niin kuin tämä Venäjän rajamaa-kombo, eli puhutaan sitten niin kuin Suomesta, Baltian maista, Puolasta erityisesti, niin on kyllä semmoinen niin kuin tärkeä niin kuin yhteistyökumppanien verkosto, joiden kanssa me ollaan kuitenkin se niin kuin ensimmäinen, voi sanoa, että ensilinjan valtioita ollaan joka tapauksessa. Ja onhan se selvää, että meillä on silloin erilaiset intressit kuin vaikka meillä on Portugalilla. Joo. Tällä hetkellä, mitkä on ne päästrategiat, miten Venäjä pyrkii vaikuttaa Suomeen ja kuinka kovaa se niin kuin tällä hetkellä iskee meihin? No ei se iske sillä tavalla, ei niin kovaa kuin joihinkin muihin maihin, mutta ilman muuta. Mehän nähdään koko ajan sellaisia lausuntoja ihan Venäjän ylimmästä johdosta, jotka liittyy sitten siihen, että niin kuin, no ensinnäkin Lavrovhan on puhunut ylipäätään niin kuin länsimaista fasistisena valtiona ja mitä kävi Ukrainalle, joka on heidän mielestä ykkösfasistinen valtio. Suomi on epäystävällinen maa, epäystävälliseksi luokiteltu maa, noin voi sanoa virallisestikin. Se, että niin kuin mitä Venäjä Suomea kohtaan niin kuin tällä hetkellä niin kuin tekee, niin se tekee sitä samaa mitä ennenkin, mutta sen, niin kuin sanoin, niin se ei pysty suuntaamaan kaikkia resursseja tänne. Me puhutaan kybervakoilusta, me puhutaan edelleenkin siitä informaatiovaikuttamisesta, jota tulee. Olette huomannut varmaan uutisia siitäkin, että millä tavalla nyt, mennään vähän taaksepäin. Mennään taaksepäin niin kuin siinä, että joskus tuossa toistakymmentä vuotta sitten, niin jos muistatte tai seurasitte keskustelua aikana, kun alkoi tulla tämmöisiä uusia, ehkä puhutaan jo parikymmentä vuotta sitten, niin te ette voi muistaa sitä, mä kerron teille mitä tapahtui. Niin alettiin silloin Venäjällä puhua jälleen kerran, sehän nousi aina aika ajoin esille, että miten lopultakin talvisota alkoi. Ja no maanilaukaukset, nehän sitten Venäjä myönsikin jossain vaiheessa, että sori, niin kuin
our bad, me oltiin tämä toimija. Mutta sittenhän tämä muuttui, tämä niin kuin Venäjän narratiivi aika voimakkaasti, että Suomi osana niin kuin natsi-Saksan liittolaiskuntaa hyökkäsi Venäjälle ja nyt sitten ne Sandarmohin joukkohaudat Karjalassa, jossa käytännössä oli Stalinin vainojen uhreja, niin sehän sitten niin kuin käännettiin, että silloin olikin suomalaisten jatkosodan aikana tappamme venäläisiä siviileitä, joka siis ei pidä lainkaan paikkansa, ei mitään totuuden häivääkään. Ja Karjalassahan pidettiin tuossa niin kuin puolitoista sitten oikeudenkäynti Suomea vastaan, jossa Suomea syytettiin sotarikoksista, jota ei tapahtunut. Samanaikaisesti nyt sitten, taisi olla viime viikolla, kun venäläiset niin kuin hävittivät niin kuin, Karjalan kannakselta Antrean kirkon muistokiven, josta kirkko ei enää siellä ollutkaan, mutta muistokivi siitä kirkosta, ja on hävitetty suomalaisten sotavaineen muistolaattoja ja muita vastaavia jo pitkän aikaa Karjalassa. Ja silloin aikoinaan, kun tämä kaikki alkoi, niin mä ajattelin, että, ja silloin vielä virallinen Suomikin silloin puhui, että okei, että no nyt jos sotahistorioitsijat keskustelee keskenään, niin ehkä tässä nyt niin kuin sitten nekin venäläisetkin ymmärtävät, että kyllä menee primäärilähteiden ja arkistojen äärelle tietää, mistä on kyse. No eihän, tämä oli hyvin lapsellista ajattelua. Kyseessähän on ollut se, että Venäjällä on jo pari sukupolvea groomattu nuoria lapsia, myöhemmin aikuisia, ajattelemaan tietyllä tavalla historiasta, tietyllä tavalla Venäjän suuruudesta, tietyllä tavalla Venäjän oikeudesta joihinkin tiettyihin alueisiin, jostain historiallisesta missiosta myöskin samalla. Ja nyt ne samat sukupolvet ovat nyt jo aikuisia ja ovat muodostamassa sen Venäjän ehkä suurimman väkimäärältään suurimman kansanosan. Ja tämä on nyt ehkä se asia, jota mä näkisin niin kuin huolestuttavampana. En sitä informaatiovaikuttamista Suomea kohtaan Suomessa, vaan sen informaatiovaikuttamista, jota Venäjä on tehnyt jo vuosikymmeniä omille kansalaisilleen, josta sitten voi seurata jotain sellaista, jota me ei haluta kokea. Mitä liikkuu nuoren venäläisen aikuisen päässä, joka on käynyt tavallaan tämän, voisiko puhua aivopesun läpi? Mitä se ajattelee Suomesta, mitä se ajattelee Venäjästä, Putinista, jos vähän niin kuin sille yleistetään? Putinhan teki aikanaan tämmöisen niin kuin yhteiskuntasopimuksen Venäjän kansalaisten kanssa, että älkää te niin kuin puuttuko demokratiaan niin minä takaan teille siirrettävä elintaso ja turvallisuuden. No näinhän oli hyvin pitkään. Demokratia ei todellakaan ollut eikä ole Venäjällä. Sekin on hauska puhuta Venäjän oppositiosta. No se oppositio on semmoinen, joka haluaa, että enemmän pitäisi saada aikaiseksi Ukrainassa kuin miten nyt on saatu. Mutta se, että tämä yhteiskuntasopimus on nyt pikkusen, eikä ihan pikkusenkaan, on rapautumassa. Vielä löytyy kulutustarvikkeita, vielä löytyy muita asioita. Venäjähän on paradoksaalinen valtio siinä mielessä, että toisaalta Venäjä on hyvin henkistynyt maat. Siellä enkä puhu pelkästään uskonnosta, toki ortodoksinen kirkko merkittävä ihmisten arkielämässä, mutta myös politiikassa. Mutta sitten samalla TV on täynnä erilaisia ennustajia ja astrologeja ja ties mitä, jotka on tosi suosittuja ohjelmia siellä. Eli ikään kuin tämmöinen henkinen puoli heille on tärkeää. Toisaalta taas sitten kulutus, joka varmastikin ehkä eksponentialisoitui silloin Neuvostoliiton hajottua, kun alkoi tulla ylipäätään mitään, mitä ostaa. Mäkin muistan junnuna joskus, kun tuli käytyä Neuvostoliitossa, niin se riitti, että oli mukana, mä muistan yhden semmoisen pitkän viikonlopun, oltiin siellä kavereiden kanssa, me oltiin just täysikäisiä ja siellähän ei pystynyt ostamaan mitään, kun ei ollut mitään ostettavaa. Ja ruplia ei kannattanut, siellä olisi pitänyt vaihtaa ruplia siellä, mutta mitä niillä sitten teki, niin kaikkein parasta oli se, että oli sukkahousut mukana. Ja sukkahousut vaihtoi mustassa pörssissä rupliin, niin siellä pystyi 3 päivää elämään kuin kuningas. Okei. Sitä ei pystynyt kuluttamaan mitenkään. Siellä oli kaviaria, siellä oli champagnea, siellä oli safkaa, siellä oli kaikkea. Jos sä vaihdat farkut, vaikka jotkut suomalaiset jamekset, niin saat vielä enemmän. Sitten sulla on taskut täynnä rahaa, jotka sä joutuu heittämään pois, koska ethän sä voinut tulla tulliin sitten, kun ne tsekkasit, että mistä tämä fyrkka on tullut, koska ei ole sulla vaihtokuittia. Eli maailma muuttui tosi nopeasti. Ja nyt sitten pitkää johdantoa, mutta mitä liikkuu nykyisen venäläisnuoren päässä? Ottaen huomioon tämä ajatus Venäjän erityisroolista, Venäjän erityisyydestä.
ottaen huomioon ajatus siitä, että Venäjää saarretaan koko ajan. Ottaen kuitenkin huomioon se, että hetkinen, että eihän tämä nyt elämä olekaan täällä sellaista, kun on käynyt kuitenkin länsimaissa ja nähnyt, minkälaista elämä voi siellä olla. Niin se ei ole sitten kuitenkaan samanlaista. Ei voida niin kuin vaikuttaa asioihin, eikä ollut aikaisemmin väliksikään, koska kaikkihan meni hyvin Venäjällä. Ei semmoista demokratiaa tarvittu. Mä väittäisin, että tällä hetkellä, vaikea sanoa prosenttilukuja venäläisistä mielipidemittauksista, oikein ehkä jostain Levadasta voi olla jotain mieltä, mutta väittäisin, että Putinilla on äärimmäisen laaja, voimakas kannatus omalle politiikalle Ukrainasta. Jos mun pitäisi prosenttilukua heittää, niin mä sanon, että semmoinen 80% kannattaa tätä ihan varmasti. Okei. Toinen asia on sitten se, että miten nopeasti se voi muuttua. Että jos tulee jotain semmoista uutta hallintoa, joka toteakin, että hei hetkinen, että nyt tämä onkin Venäjällä onkin sittenkin hyväksi, että nyt lopetetaan tämä ja jos Putinille käy jotain ja valta vaihtuu. Jos ei käy mitään, niin tuskinpa valta vaihtuu. Et meidän ei niin kuin kannata niin kuin ottaa sellaista illuusiota, että nyt siellä on vaan niin kuin Venäjän johto on tämän tyyppinen, joka haluaa jotain niin kuin, joka ainoa, joka haluaa sotia Ukrainasta tai haluaa vastakannasta lännen kanssa. Että kyllä se on niin kuin, kyllä hänellä on siellä hyvin voimakas kansan tuki. Että ei kannata odotella mitään kansannousua tässä kovin nopeasti. Okei. Tosi mielenkiintoista. Otetaan vielä se Supolle kolmas tosi tärkeä aihe, mitä ollaan vähän jo sivuttu, mutta siis terrorismin kitkeminen, niin onko se tällä hetkellä tärkeä aihe täällä Suomessa? On. Menemättä yksityiskohtiin, kun niihin ei voi mennä, niin esimerkiksi viime vuonna meidän eniten resursseja vienyt kenttäoperaatio meillä liittyy terrorismin torjuntaan. Saako sitä yhtä avata, että mitä tämä on tarkoittanut, tämä kenttäoperaatio? No sanotaan näin, että sen seurauksena me paljastettiin hyvinkin laaja terrorismia tukeva verkosto, jossa oli aika korkea-arvoisiakin terroristijärjestön jäseniä täällä. Vietiin tieto keskusrikospoliisille, joka sen perusteella suoritti esitutkinnan ja tuli useita pidätyksiä niin kotimaassa kuin ulkomailla. Ja tähän liittyen voi ehkä todeta sen, että vaikka ISIL noin niin kuin, jos ajattelee sitä kalifaatin niin kuin laajinta aikaa, niin on totta kai niin kuin huomattavasti heikommassa asemassa. Ja tällä hetkellä niin kuin terrorismin, jos miettii nyt sitten islamilaista terrorismia, niin voimakkaimmat toimijat on Afganistanissa toimiva ISILin haara, ISKP-lyhenteellä toimiva. Ja sitten on aika paljon tällaista Keski-Euroopassa erityisesti nähtävää keski-aasialaista jihadismia. Ja me puhutaan sitten silloin niin kuin aika paljon esimerkiksi Azerbaidžanista lähtöisin olevista, ehkä Tšetšenin taustaisista henkilöistä, jotka on tullut sitten Eurooppaan muina aikoina. Mutta se on kuitenkin, se on toimiva, se on järjestäytynyt, se toimii jatkuvasti. Sellaisia näyttäviä isoja iskuja ei ole ollut, mutta tämä on ehdottomasti se, jota me seurataan. Toinen on tietenkin sitten se, että äärioikeistolainen radikalismi, nyt mä haluan erottaa tämän politiikasta, samaten kuin äärivasemmista politiikka on eri asia kuin sitten se, että ihmiset ovat valmiita väkivallan käyttöön. Ja tässä äärioikeistolaisessa niin kuin potentiaalisessa radikalisoituneessa tai radikalisoituvassa joukossa ehkä siinä on yksi keskeinen tekijä on se, että siellä on paljon henkilöitä, joilla on myöskin niin kuin kiinnostus väkivaltaan, kiinnostus aseisiin, kiinnostus kamppailulajeihin ja valmius ehkä sitten ja halukkuus käyttää sitä jollain tavalla. Toki siellä on myöskin ideologista taustaa mukana, sitä ei voi kieltää, mutta ei se nyt kovin syvällistä ole, jos näin voisi sanoa. Kumpi on sun mielestä tällä hetkellä Suomessa isompi ja nousevampi uhka? Äärioikeistolainen tavallaan terrorismiuhka vai äärivasemmistolainen terrorismiuhka? Meillähän tulee, niin kuin Suomeen tulee monet asiat viiveellä, mikä on hyvä, koska me pystytään vähän ennakoimaan asioita, mikä liittyy turvallisuusuhkiin. Niin jos me katsotaan vaikkapa nyt esimerkiksi eurooppalaista kehitystä, niin esimerkiksi niin kuin Ranskassahan on niin kuin, ja osin Saksassakin on äärivasemmistolainen, siis myös äärivasemmistolainen radikalismi ulottunut myöskin sitten väkivallan tekoihin, että silloin voidaan puhua terrorismista. Ja esimerkiksi niin kuin Ranskassa tämä puhutaan niin kuin kolmesta eri osa-alueesta, eli jihadismista ja äärioikeistolaisesta ja äärivasemmistolaisesta. Suomessahan tässä on niin kuin kyse
mitä me nähdään niin kuin tavallaan heijasteaaltoja siitä, niin on tämän tyyppistä niin kuin vasemmisto-radikaaliaktivismia, jota ei voi ehkä terrorismiksi Suomessa vielä niin kuin luokitella. Jos me mietitään niin kuin ylipäätään sitä, että mistä se terroristiuhka Suomessa tulee, niin kyllä se ylivoimaisesti pääasiallinen uhka tulee sieltä jihadismin puolelta. Ja kun sä sanoit, että tämä ei niin kuin liity siihen peruspolitiikkaan, niin mitä tässä yhteydessä vasemmisto tai oikeisto siis tarkoittaa? Ei ainakaan puolueita, koska puolueissa asiat hoidetaan niin kuin demokratian pelisäännöin. Vasemmistoaktivismi tietysti on tämmöistä ehkä eniten tämmöistä yleisen järjestykseen ja turvallisuuteen liittyvää kysymystä, niin kuin me ollaan niin kuin nähty. Ajatellaan vaikkapa nyt sitten tätä vaikka nyt puolustusministeriön portinpielien töhrintää ja eduskunnan töhrintää, niin siinä on tietysti kansainvälisiä vaikutteita. Siinä on verkostoja, jotka limittyvät ja lomittuvat keskenään eri tavalla. Se on vielä aktivismia, niin kuin sanottu, se on niin kuin ehkä niin kuin poliisin asia, vormupoliisin asia, yleistä järjestystä ja turvallisuutta. Mutta totta kai nämä on sellaisia kehityskulkuja ja ilmiöitä ja verkostoja, jota ylipäätään, kun oli sitten vasemmalta oikealta mistä tahansa, jota meidän tehtäviin kuuluu seurata ja katsoa, että ennen kuin mitään tapahtuu, niin pystytäänkö me jollain lailla olemaan kärryillä. Ja meidän niin kuin toiminnan niin kuin ehdoton, niin kuin, me ei olla palokunta, että me mennään sammuttamaan, kun jotain tapahtuu, vaan meidän tarkoituksena on toimia etupainotteisesti etukäteen ennakoiden ja estää jo semmoiset tapahtumat, semmoiset verkostot, niiden toimintamahdollisuudet Suomessa ennen kuin Suomessa mitään tapahtuu. Onko tämä terrorismin uhka merkittävästi noussut Suomessa vaikka 2000 vuodesta eteenpäin, eli Teemun ja mun elinajan aikana? Ja ehkä mä vielä täsmentäisin just sitä, että tosiaan sanoit tuossa, että yksi sellainen, mistä teitte pidätyksiä, niin tarkoittaako se myös, että konkreettisesti joku potentiaalinen oikea tapahtuma on silloin estetty? Kyllä, mutta ei Suomessa. Okay. Eli ottaa huomioon se, että terroristiverkostot on kansainvälisiä. Että sitä ei välttämättä olla toteuttamassa siinä maassa, missä asioita suunnitellaan. Mutta kyllä, me tehtiin ja paljastettiin myöskin. Mutta anteeksi, nyt mut meni Kevin ohi tää sun. Onko se kasvanut se terrorismin uhka Suomessa? No tietysti silloinhan se oli ehkä voimakkaimmillaan, kun kalifaattikin oli ja ISIL oli voimakkaimmillaan. Ei se ole kasvanut. Se on aika samalla tasolla. Suomessa on ollut nythän jos mietitään, minkälaisia uusia kehityskulkuja on tullut, niin kyllähän niin kuin se, että Israel on hyvinkin tehokkaasti pystynyt estämään esimerkiksi Hizbollahin ja Hamasin toimintaa, niin se on vaikuttanut myöskin sit siihen, että millä tavalla muualla Euroopassa niin kuin, sit näitä kyseisiä järjestöjä kannattavien toimintamahdollisuudet ovat olemassa. Hizbollah tietysti on nyt niin kuin, totta kai sen keskeinen toiminta-alue on ollut niin kuin Hamasinkin Lähi-idässä, mutta siinä on taustalla myöskin Iran tukemassa näitä sekä Hutheja, mitä kautta sitten on selkeästi niin kuin, Israelin toimenpiteet on vähentänyt sen tyyppisen terrorismin mahdollisuutta Lähi-idässä ja toisaalta sen leviämistä. Ja niin kuin sanottu, niin nyt sitten se tilanne, mikä on tapahtunut Lähi-idässä, on johtanut siihen, että tämä ISILin toiminta kanavoituu entistä enemmän Afganistanin ja Keski-Aasian kautta. Mutta se, että Suomi olisi erityinen terrorismin kohde, niin ei mun mielestä, niin kuin, muistaakseni se on meillä nyt semmoinen niin kuin keskitaso tällä hetkellä. Että Se on ikään kuin kohonnut, mutta ei sillä tavalla, että olisi jotain uutta sellaista, josta meidän pitäisi olla erityisen huolissaan. Sä aloitit Juha 92 ekan kerran Supolla. Eli sulla on ollut tässä aika monta vuosikymmentä ihan eturivin paikka tarkastella sitä Suomen turvallisuutta. Niin sun tarkasteluhistorian aikana, onko sun mielestä Suomi ikään kuin uhatuimmassa asemassa ikinä just tänä päivänä? Tuo kuulosti siltä, että Juha, sä oot tosi vanha, että onko jatkosodan jälkeen jotain sellaista? Joo, kyllä mä oon sitä mieltä, että varsinkin jos mä mietin niin kuin oman lafkan näkökulmasta, niin tällä hetkellä suojelupoliisia tarvitaan enemmän kuin koskaan kylmän sodan päättymisen jälkeen. Se on ihan selvä. Ja kyllä jos me mietitään niin kuin Suomen turvallisuustilannetta, ja mietitään
Euroopan turvallisuustilannetta ja ehkä jopa maailmankin turvallisuustilannetta, niin eihän me olla niin kuin hirveän hyvässä asemassa tällä hetkellä. Taustalla on niin kuin se, että voi sanoa, että kun mietitään sitä, että ehkä vuoteen 2005 asti jollain tavalla vielä ajateltiin, että tämmöinen globaali liberalismi tulee vallottamaan maapalloa ja puhuttiin arabikeväästä ja saatiin Kiinan mukaan niin kuin maailman kauppajärjestöön. Pyrittiin viemään demokratiaa eteenpäin eri maissa. 2005, kun nähtiin sitten se, että niin kuin tämä Irakin sotatoimet epäonnistuvat, ei tullutkaan sitä, mitä tavoiteltiin. Jouduttiin lähtemään lopulta Afganistanista ja kaikki, mikä siinä välissä tapahtui, niin oli semmoinen kehityskulku menemättä nyt siitä yksityiskohtiin. Mulla on tästä yksi hyvä luento, mutta mä voin sitten puhua puolitoista tuntia. niin tarkoittaa sitä, että me eletään nyt sellaista aikakautta, mä itse kutsun sitä tämmöisen niin kuin realismi 2.0. Mä en tiedä, onko tässä kuinka valtsikas ollut tai lukenut. Niin tämmöinen realist school of thought, joka niin kuin tarkoittaa käytännössä sitä, että valtiot pyrkii maksimoimaan kansallisen etunsa kaiken käytettävissä olevin keinoin. Et me ollaan nähty se, että tämmöiseen niin kuin globaaliin liberalismiin on kuulunut myös niin kuin jäsenyydet kansainvälisissä organisaatioissa ja niiden toiminnan tukeminen ja hyväksikäyttö yhteiseksi hyväksi. Nyt me ollaan nähty se, että YK ei toimi. UK lähti Brexitin myötä pois EUsta. Jo aikaisemmin Hollannissa äänestettiin jo 15 vuotta sitten suunnilleen tätä EUn perussopimusta vastaan. Ei tullut sitä ikään kuin tätä ikään uuden tyyppistä federatiivistempaa kuin nyt on EU. Valtiot pyrkii käyttämään, me nähdään sotilaisen voiman käyttö Ukrainassa, taloudellista voimaa vaikkapa nyt sitten Yhdysvaltojen toimesta. Nähdään niin kuin kaikkea sellaisia keinoja, jossa niin kuin yksittäiset valtiot pyrkii maksimoimaan kansallisen etunsa, ehkä ajattelematta sitä isomman yhteisön etua. Ja samanaikaisesti nähdään sitten Kiina mukaan lukien, totta kai Kiina on tässä keskeinen tekijä, Kiinan kamppailu Yhdysvaltain kanssa maailman johtavan valtion asemasta. Mutta sitten tulee nämä niin kuin hämmentävää kyllä yksilöt. Eli puhutaan Putinista, puhutaan Trumpista, puhutaan Xiistä. Mielestäni yksittäisten henkilöiden merkitys maailmanpolitiikassa korostuu myöskin. Ja sitä kautta, koko tämän kehityskulun kautta, joka mä nyt tässä hyvin vaatimattomasti kuvasin, niin kyllä mä väitän, että niin kuin se ei ainakaan niin kuin tuo lisää semmoista niin kuin kansainvälisen yhteisön kuuluvaa turvallisuutta, jota me ehkä Suomena piinavaltiona siihen kaivattaisiin. Onneksi liitymme NATOon. Onneksi meillä on erittäin hyvä valtiojohto tällä hetkellä, joka hoitaa sekä monenkeskisiä että kahdenvälisiä suhteita meille keskeisiin valtioihin. Ja mä sanoisin, että me ollaan niin kuin siinä mielessä niin kuin voidaan olla turvallisella mielellä, että meillä on kuitenkin kykenevä valtiokoneisto, meillä on valtiojohto, toimii hyvin, me ollaan oikeassa liittokunnissa jäsenä tällä hetkellä ja meillä on näkymä siihen, että miten tästä päästään ulos, kunhan vaan sitten kansainvälinen yhteisö ehkä vähän enemmän yhdessä tekee asioita. Mä voisin lukea yhden sitaatin, se oli Ylen haastattelu, johon annoit kommenttia, koska mä veikkaan, että tämä nyt liittyy tähän asiaan. Okay. Niin sä olit sanonut näin, että olemme tulleet tietynlaiseen kulminaatiopisteeseen, jossa on yhä haastavampaa suojella länsimaista demokraattista avointa oikeusvaltiota suhteessa niihin uhkiin, jotka tulevat autoritäärisempien ja keinoja kaihtamattomien valtioiden taholta. Niin, onpas hienosti sanottu. Niin, suoraan sulta huikea kommentti. Niin, liittyykö tämä tuohon edellä mainittuun ja mitä sä tällä meinaat? Kyllähän tässä niin kuin, en sano, että demokratia on uhattuna, mutta demokratia pitää myöskin puolustaa. Ja niitä arvoja, jotka meille on keskeisiä, jotka liittyy yksilönvapauteen, ilmaisuvapauteen, vapauteen äänestää vapaissa vaaleissa. Meillä on ympärillämme valtioita, Venäjä tietysti isona, Kiina toinen merkittävä toimi, joka vaikuttaa myöskin Suomeen. Ja nyt jos me mietitään sitä, että demokraattisissa valtioissa asiat tehdään enemmistöpäätöksillä, kuullaan eri tahoja, tehdään hitaasti, lainsäädäntö kestää iät ja ajat, vuosikausia voidaan vääntää jotain lainsäädäntöä. Autoritäärisissa maissa toimitaan sen yhden suunnan mukaisesti välittämättä kansalaisyhteiskunnasta, välittämättä siitä, että onko lainsäädäntö just nyt oikein vai ei, sillä merkitystä tehdään sitten myöhemmin oikein ollut sitä vastaavaksi. Vähän niin kuin Neuvostoliitossa aikoinaan just sitä, että kun ei ole kukaan oikein tiennyt, että mikä on rikosta, että jos sä teet jotain, niin se voidaan jälkikäteen määritellä rikokseksi sitten, vaikka te tiedät tekeväsi jotain.
niin kyllä tässä niin kuin, ja mehän ollaan kuitenkin, niin kuin, jos nyt katsotaan niin kuin ihan tämmöistä niin kuin globaalia kehityskulkua ja kannattaa joskus käydä googlaamassa noita Freedom Housein ihan mielenkiintoisia tilastoja. Esimerkiksi se, että niin kuin maailmassahan ei ole koskaan ollut enemmistö maailman valtioista demokraattisia valtioita. Päinvastoin demokraattisten valtioiden määrä maailmassa vähenee koko ajan. Ja demokraattisten valtioiden sisällä tämmöiset niin kuin yksilövapaudet ja niin kuin niihin liittyvät niin kuin äsken mainitsemani oikeudet, niin nekin ovat vähenemässä demokraattisten valtioiden sisällä. Että tässä ollaan niin kuin semmoisessa kehityskulussa, jossa ylipäätään tämmöinen niin kuin autoritäärinen ajattelu, palataan itse asiassa nyt näihin kommentteihin, joita tekin olette saanut sosiaalisen median puolelta, niin monethan niistä tämmöisistä, niin kuin, onko vihakommentti oikein sanova väärä sana, en tiedä, mutta nehän antaa ymmärtää tämmöistä niin kuin yhden totuuden ajattelua, ehkä jopa autoritääristä ajattelua, että asia on näin ja piste, ja te olette väärässä, me ollaan meitä, me ollaan oikeassa. Ei siten, että meillä on moniarvoinen yhteiskunta, jossa on erilaisia asioita, erilaisia näkökulmia. Voidaan tuoda niitä esille ja keskustella niistä ja sitten päädytään siihen, mikä on enemmistön kanta. Että kyllä niin tämä kehityskulku on kyllä semmoinen, että voisin kuvitella ja epäillä, että seuraavallakin sukupolvella on tekemistä sen kanssa, että Suomi on edelleen sellainen niin kuin, en mä usko, että Suomen kohtaan mitään niin kuin isoa vakavaa uhkaa, mutta se kehityskulku on niin iso. Ja meidän semmoiset megatrendit pyörii meidän ympärillä tällä hetkellä, että on syytä olla näidenkin asioiden kanssa tarkkana ja puolustaa niitä asioita, jotka tekee Suomesta Suomen, jotka on meille arvokkaita ja tärkeitä. Jakso alkaa lähestyä loppua ja Juha, mulla on yksi asia, mikä on tässä jakson loppupuolella alkanut pyöriä mun päässä. Voi olla, että sä et voi tähän niin kuin vastata, mutta sanoit ihan jakson alkupuolella jotain, että johonkin yrityksiin voidaan tehdä sitten tämmöisiä turvallisuuscheckauksia, jos on vaikka jotain epäilyttävää tai varmaan erilaisia syitä. Kun me kutsuttiin sut meille vieraaksi tänne sijoituskästiin ja sä uskallisit tulla, vaikka me ei olla yleisradio tai mikä vastaava, vaikka tässä ollaankin vai kauan. Vai sen takia? niin, se voi olla kanssa mutta me ei olla niitä semmoisia terrierimäisiä toimittajia. Mutta anyways, niin tehtiinkö sijoituskästi Media Oy:seen turvallisuuscheckiä, jotta sä uskallisit tulla tänne haastatteluun yksin? Joo, okei. Mä tuun tähän. Mä tarkennan vähän tätä, että kun me tehdään niin kuin, näitä turvallisuusselvityksiä, niin siinä on tosiaan lainsäädäntö pohjana ja yritys, joka haluaa niitä tehdä, niin tekee meidän kanssa sopimuksen ja se edellyttää myös sitä, että yritys itse on jo hoitanut tietyt turvallisuusasiat omassa. Eli on tietoturva kunnossa, miten käsitellään tietoa, missä sitä käsitellään ja sen jälkeen sitten voidaan ruveta katsomaan näitä turvallisuusselvityksiä. Mutta teistä ei tehty turvallisuusselvitystä, mutta toki selvitettiin vähän enemmän sitten kuin tavallisesti ehkä, että mistä on kyse ja minkälaisella taustalla. Niin, Joo. että meille normaalisti vieras tulee, niin se ehkä katsoo, että näillä on YouTubessa tämän verran tilaajia ja päättää tulla, mutta vähän enemmän. Sun piti niin kuin oikeasti luottaa, että se vaatii vissiin jotain. Sitten, että ihan niin kuin jokaisen podcastiin ei ehkä riitä sit resurssit. Ei riitä jokaisen joo, että totta kai mä koen, että mun duuniini kuuluu myös niin kuin tuoda esille niitä ajatuksia semmoisella foorumeilla, jossa ehkä tulee uusia kuulijoita, jotka kuulee sitä, että mitä me tehdään ja miksi me ollaan ja miltä Suomen turvallisuus näyttää, niin se on ilman muuta semmoista, niin kuin, kuulostaa vähän lattialta ehkä, jos mä toistan itseäni tässä näin, että kyllä niin kuin mä pidän tosi tärkeänä tämmöistä avointa demokraattista yhteiskuntaa ja mä pidän tärkeänä myös sitä, että meidän kaltaisia organisaatioita myöskin valvotaan, niin se pitää ollakin ja ei meille mitään sitä vastaan ole, että kyllä me niin kuin hyvin tarkkaan tehdään ne asiat, mitä me tehdään ja mitään ei tehdä turhaa, vaan nimenomaisesti niin kuin isona kysymyksenä on niin kuin se, että kansallista turvallisuutta vastaan tehtävä toiminta, oli sitten yksilöitä tai valtiotoimijoita, niin niiden taholta, niin se on se, josta me ollaan kiinnostuttu, jota me pyritään torjumaan. Mä mietinkin, että kuka huppupäinen tyyppi mua seurasi yksi päivä tuon Ruoholahden teillä, mutta tästä se johtuu. Tästä se johtuu. Ketä nämä pukumiehet on tuolla ulkopuolella koko ajan? No ei vaan. Ei meillä ole huppua, meillä on sellaisia pitkiä mustia nahkatakkeja. Okei, no niin, joo, se ei herätä yhtään epäilyksiä. Mutta tosi kiva, että pystyy tulemaan. Meillä on Juha jäljellä sulle meidän viimeinen kysymys. Kysytään kaikilta vierailta aina. Okay.
ei liity hirveästi tähän aiheeseen, ehkä tietyllä kulmalla, mutta mikä on sun mielipide kryptovaluutoista? No sanotaan nyt näin, että mulla ei ole tunteenomaista niin kuin mielipidettä kryptovaluutoista, mutta ehkä mä ajattelen, että toisaalta ne on tietenkin tulleet jäädäkseen, mikä on niin kuin, ja nyt vaikka tämä liittyy niin kuin meidän toimintaan, mutta kyllä se liittyy, joka on meidän toiminnan kannalta haastavaa, koska esimerkiksi mainittakoon vaikkapa nämä sabotaasi-iskut, joista mä mainitsin, niin totta kai nämä ihmisille maksettiin sitten siitä, oli proksitoimijoita. Millä niille maksettiin? No ei niille seteleillä maksettu, eikä niillä maksettu tilisiirroilla, vaan niillä maksettiin kryptovaluutoilla. Et siinä on totta kai niin kuin yksi valuutta, joka toimii varmasti monessa eri yhteydessä, mutta sitten se myöskin hankaloittaa myöskin viranomaisten toimintaa. Omistatko itse tai voitko omistaa, liittyykö siihen jotain riskejä? Mä oon pahoillani kundit, mutta mä oon sillä old school, että mä oon saanut joltain friendiltä vähän tästä palautettakin, mutta mua ei kiinnosta riittävästi. Okay. Mutta se on ihan ok. Mulla on pakko kysyä, mulle tuli nyt vasta mieleen, piti keskellä jaksoa, onko ChatGPT turvallinen sun mielestä? No se on niin turvallinen kuin sun kännykkä on. Tarkoitan sitä, että jos joku haluaa tietää, mitä sä oot kysellyt sieltä niin. ja pystyy imuroimaan niitä sieltä, niin riippuen siitä, mitä sä oot imuroinut tai kysellyt, en tiedä, mutta kyllä mä käytän omassa kännykässä ChatGPTtä. En ehkä niin kuin, tai se miten mä käytän sitä, joskus jos mä oon jotakin isompaa esitystä tai jotakin artikkeleja kirjoittamassa tai muuta, niin mä tsekkaan vaan omaksi tavallaan tämmöisen muistin ehkä virkistykseksi, mutta että onko mä nyt muistanut kaikki näkökulmat, mitä mä sanon, ja sitä kautta se on semmoinen sparraaja. Ei se mulle tuota riviäkään tekstiä, koska en mä sitä yritäkään etsiä, mutta sparrausta, siinä se toimii kyllä. No. Hei, mutta iso kiitos, että tulit sijoituskästiin. Siis tämä oli äärimmäisen kiinnostava keskustelu. Hei, kiitos Kevin, kiitos Teemu, tosi kiva tulla. Kiva, kun kutsuitte. Todellakin. Iso kunnia, varsinkin kun nyt tiedetään, että siellä käytetään resursseja, vähän selvitetään, että mikä podcast, niin se on niin kuin ihan mahtava kuulla, että sijoituskästi on ollut sellainen. Ja susta ei niin kuin ihan loputtomasti, mä sen yhden jakson löysin, mutta podcast-vierailuikaan, en tiedä, olisiko se ollut eri kanavissa, mutta YouTuben puolella ei ole kyllä ollut, joo. Musta tuntuu, että niin kuin se mun verrokkiryhmä, eli keski-ikäiset virkamiehet, niin ne ei ihan kauheasti podcastia tsiigaile ja sen takia sitä ei ole ehkä tullutkaan sitten silleen, mutta kyllä musta tämä on hieno formaatti kyllä ja mielellään kyllä tänne tulin ja joo, mä edelleenkin hyvillä mieli, huomatkaa. Kiva kuulla. Tosi kiva. Tehdään, me ihan varmasti otetaan Studesta vieraaksi, jos itse kiireiltä kerkeet, niin vielä jossain kohtaa tulevaisuudessakin. Toivottavasti ei mistään erityisestä syystä. Niin, ihan vaan silleen toivotaan. Hei, onko sulla ihan jotain promottavaa, mitä meidän katsojien pitäisi tehdä, seurata vaikka Supon toimintaa tai mitä vastaavaa? Mitä sä haluat tässä kertoa loppuun? Mä voisin sanoa nyt oikeastaan kaikille nuoremmille, fiksuille yhteiskunnasta, sen toiminnasta, turvallisuudesta kiinnostuneille, että suojelupoliisi on ihan huikea työpaikka. Siellä pääsee tekemään semmoisia duuneja, mitä ei missään muualla pääse tekemään. Ja jos mä tässä semmoisen pienen pitchin pidän, niin ihan lyhyen. Joo, kyllä. Niin mulla on vähän semmoinen ajatus on tässä ollut, että nyt kun me ollaan turvallisuus- ja tiedustelupalvelu, niin me ruvetaan rekryämään pikkusen eri tavalla väkeä. Et olennaista on se ehkä enemmän jatkossa se henkilö ja henkilön tämmöiset niin kuin yleiset kyvykkyydet analyyttiseen ajatteluun. Ehkä voi olla kieltä jotakin, mutta ennen kaikkea analyyttinen oikean kaltainen henkilö, sitoutuneisuus, innovatiivisuus, ehkä rohkeus kokeilla erilaisia juttuja. Ja sen jälkeen katsotaan vasta, mikä on tausta. Tarkoitan koulutustaustaa. Joo. Et nyt niin kuin kaikki, jotka olette innovatiivisia ja rohkeita, niin seuratkaa sitten suojelupoliisin rekrysivusta, ja kun ne tulee jossain vaiheessa taas sitten laajemmin auki. Todellakin kaikki oman elämänsä James Bondit ja bondittaret, niin pysykää tarkkana. Meillä on myös teille pyyntö, se on sama pyyntö aina. Me tuotaan tätä kontenttia teille ilmaiseksi tai maksa teille mitään, joten mahtava tapa tukea meitä on tilata se kanava. Saatte tätä mahtavaa keskustelua, mitä tänään vaikka Juhan kanssa ilmaiseksi, joten tuotto on teille matemaattista laskien rajaton. Mutta iso kiitos vielä sulle kerran, Juha. Kiitos. Kiitos rakkaat katsojat, me nähdään ensi jaksossa. Se on moikka moi. Morjens.